Päivää kaikille. Mun nimi on Anu Muuri ja mä oon järjestelmät osaston johtaja ja toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi tähän kotihoidon iltapäiväseminaariin. Meillä on tänään erittäin mielenkiintoinen kattaus tämän aiheen ympäriltä. On tutkimustietoa, on uutta kehittämistietoa, on esimerkkejä kansainvälisiä ja kotimaisia. Oikein mielenkiintoinen ohjelma. Ja mä olin ajatellut, että mä virittelen teitä vähän semmoiseen valmiuteen, iltapäivän valmiuteen ihan kahdella kuvalla. Ja ne kaksi kuvaa kertoo semmoisen tuoreen tilanteen siitä, mitä väestö ja asiakkaat ajattelee vähän laajemmin näistä sosiaalipalveluista ja toinen kalvo sitten, mitä kotihoidostakin. Eli meillä on tämmöinen Finsote-tutkimus, joka on kerätty nyt vuodenvaihteessa ja se päättyi helmikuussa sen tiedonkeruun. Eli tutkimus tai tiedot on tosi tuoreita ja itse asiassa vasta niitä lähdetään tässä pikkuhiljaa raportoimaan. Tällainen mielenkiintoinen asia, mitä on vuosikymmeniä itse asiassa 88 vuodesta lähtien selvitetty tai kysytty tässä maassa väestöltä, että mitenköhän se väestö luottaa tähän yleensä tähän sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmään. Ja kysymyshän on tosi mielenkiintoinen tällä hetkellä, kun sotea on tehty pitkän aikaa, että miten nämä ihmisten ja väestön asenteet mahtaakaan muuttuu tämän hyvin vaikean sote-uudistusongelman kanssa. Tässä on kysytty siis väestöltä, että luottaako ne siihen kaksi ensimmäistä palkkia, luottaako ne siihen, että toimiiko terveyspalvelut ja sosiaalipalvelut järjestelmänä mitenkä. Ja seuraavaksi on kaksi palkkia, joissa kysyttiin, että miten he luottaa henkilöstön ammattitaitoon terveys- ja sosiaalipalveluissa. Ja sitten noin kaksi viimeistä, että luottaako väestö siihen, että miten tämä Suomessa nämä palvelut lisää tasa-arvoisuutta ja oikeudenmukaisuutta. Jos tuosta katsoo noita terveyspalvelupalkkeja suhteessa sosiaalipalvelupalkkeihin, niin terveyspalvelut on siis tuo ykkönen, kolmonen ja vitonen, niin me huomataan, että väestö luottaa kovasti kyllä terveyspalveluihin ja tuossa yli 83% on sitä mieltä, että sen ammattitaito on erittäin hyvä. Jos me sitten verrataan tuota sosiaalipalvelujen palkkia, nekin on ihan korkeat ja ne on samalla tasolla, mutta ne on pikkasen jäljessä tuosta terveyspalveluista. Ja tämä on itse asiassa ihan pysynyt samana tässä vuosikymmenien aikana, eli tuonne terveyspalveluihin väestö luottaa enemmän ja siellä on monia syitä sen taustalla. Eikä vähiten se, että ihmiset kohtaa ehkä terveyspalvelun vieläkin useammin kuin sosiaalipalvelut, vaikka joka viides suomalainen käyttää vuosittain myös sosiaalipalveluja. Eli yhteenvetona kaikesta huolimatta, sote-uudistuksen tuottamasta epävarmuudesta huolimatta, väestö luottaa tämän järjestelmän toimivuuteen ja ennen kaikkea sen henkilöstön ammattitaitoon. No sitten me kysyttiin asiakkaalta ihan, että jos on tai miten riittävää se palvelu on ollut. Ja tässä on otettu vaan nyt sosiaalipalvelut esille. Kaksi ekaa liittyy omaishoitoon, kaksi seuraavaa ohjauksia ja neuvontaa. Ja sitten tässä on lapsiperheiden palvelut, vammaispalvelut, muut vanhuspalvelut, jotka tarkoittaa vanhainkoteja ja palveluasumista. Ja sitten viimeisenä kotiin saatavat hoivapalvelut, joka katsoi meidän kyselyssä kotihoidon ja tukipalvelut. Ja toi sininen on, että olisin tarvinnut, mutta en saanut palvelua. Punainen on se, että olen käyttänyt, palvelu ei ollut riittävää. Ja vihreä on tietenkin se, että olen käyttänyt ja palvelu oli riittävää. No jos ajattelee tätä kotihoidon ajankohtaisuutta ja sitä valitettavaa tosiasiaa, että mediassa usein kotihoito esiintyy vain niissä keisseissä, joissa on ongelmia tai jotain hämärää tai asiakasta, potilasta on kohdeltu huonosti. Niin yllättävää on kuitenkin se, jos katsotte tuon kotihoidon palkin vihreätä osaa, eli yli 60%, runsas 60% on sitä mieltä, että on käyttänyt tosiaan palvelua ja se palvelu on ollut kyllä riittävää. Tosin täytyy tietysti muistaa tuo sininen palkki, joka viides oli sitä mieltä, että olisi tarvinnut palvelua, mutta ei ole sitä saanut, joka on tietysti huono viesti. Mutta jos te katsotte vielä viimeistä kotihoitoa kuvaavaa palkkia noihin
neljää tai tuosta lapsiperheisiin, vammaispalveluihin ja muihin vanhuspalveluihin, niin ei se vihreä nyt niin huonosti siinä kotihoidon osalta kyllä esiinny, että sangen tyytyväisiä silti palvelua käyttäneet on tähän kotihoitoon ja sen riittävyyteen ollut nyt tämän vuodenvaihteen ja alkuvuoden osalta. Siis yllättävää kuitenkin aika positiivinen viesti. Ja tänään toi otsikko lupasi, että on ongelmia, mutta on myös ratkaisuja. Ja tästäkin näkee noin viidennes, joka ei olisi tarvinnut palvelua, mutta ei ole sitä saanut, niin edelleen me tarvitaan siellä niitä ratkaisuja. Ja näillä sanoilla toivotan teidät edelleen lämpimästi tervetulleeksi tänne THL ja oikein antoisaa ja aktiivista iltapäivää. Kiitos. Joo, tervetuloa myös meidän puolesta. Mä oon Timo Sinervo tuolla Anun osastolla, semmoinen yksikkö kuin sosiaali- ja terveydenhuollon tutkimusyksikkö. Ja tämä seminaari liittyy tämmöiseen työsuojelurahaston rahoittamaan hankkeeseen, jossa meidän perusidea oli tutkia sitä, että miten tämä palvelurakenneuudistus vaikuttaa. No vaikuttaa, jos nyt tutkimuskielellä puhutaan, me ei saataisiin käyttää sanaa vaikuttaa, mutta on yhteydessä henkilöstön hyvinvointiin ja osin sitten myös asiakkaiden hyvinvointiin tai hoidon laatuun. Meillä on kaksi ensimmäistä esitystä. Tuulikki Vehko kertoo nyt näitä meidän yleistuloksia. Ja sitten mä koitan mennä pikkusen niihin tuloksiin syvemmälle, selittää sitä, että minkä takia, mitkä asiat selittää sitä hyvin tai pahoinvointia henkilöstössä. Sitten mennään, Teija Hammar kertoo asiakkaiden osalta samaa asiaa heidän yksikkönsä osalta tai hankkeen osalta. Sen jälkeen saadaan ministeriön terveisiä, mitä ministeriössä on tehty tai mitä tässä kärkihankkeessa on tehty. Sitten sen jälkeen meillä on kaksi tämmöistä ratkaisua. On näitä työaika-autonomiaa ja sitten näitä itseohjautuvia tiimejä. Valitettavasti Johan Group ei nyt päässyt paikalle. Hänellä olisi ollut työntekijät oikeassa paikassa suhteessa asiakkaiden tarpeisiin teemaan, mutta se nyt valitettavasti joudutaan jättämään tästä pois. Mutta Tuulikki, ole hyvä. Kiitos ja tervetuloa. Esittelen kyselytutkimuksen tuloksia, jossa tuodaan esiin vanhuspalveluiden henkilöstön arvioita työstä. Ja tässä edetään ihan perinteisesti, eli ensin on hankkeen esittelyä lyhyesti. Timo tuossa siitä jo oikeastaan kertokin, mutta sitten mä kerron, miten tämä kyselytutkimus on toteutettu, ja sitten siirrytään tuloksiin. Ne varmaan kiinnostaa kaikkia. Ja sitten yhteenvetoja muutama päätelmä ja kysymyksiä iltapäivää kyselytuntia varten ja teille viritykseksi. Oho. Vanhuspalveluiden henkilöstö ja työn tuloksellisuus rakennemuutoksessa -hanke toteutettiin täällä THL:ssä, THL:n ja työsuojelurahaston rahoittamana. Ja tässä esityksessä keskitytään henkilöstön arvioihin työn kuormituksesta, työn hallintamahdollisuuksista ja työn rasituksilta suojaavista tekijöistä ja työhyvinvoinnista eri palvelumuodoissa. Me ollaan jaoteltu nämä teidän vastaukset viiteen eri ryhmään, eli siellä on tehostettu palveluasuminen, yhdistetty palveluasuminen, vanhainkotiasuminen, terveyskeskuksen vuodeosasto ja kotihoito. Tuon kotihoitoon on yhdistetty kotisairaanhoito ja kotipalvelu. Ja tausta-ajatuksena tällä henkilöstön hyvinvointikyselyllä on se, että hyvinvoiva henkilöstö on tehokasta. Kyselytutkimus tehtiin sähköisesti ja sitä me mietittiin sitten vähän, että olisiko ollut helpompi kuitenkin vastata paperisiin lomakkeisiin, mutta se ehkä vähän verotti meidän vastausprosenttia, mutta ehkä ensi kerralla enemmän. Ja kannustankin, että jos näitä kyselyitä joskus tulee, niin vastatkaa THL:n kyselyihin, please.
Joo, no tähän kyselyyn vastasi kuitenkin 2000 työntekijät ihan ok, mutta vastausprosentti oli 37. Vastaajat olivat pääosin lähihoitajia, perushoitajia ja kodinhoitajia, mutta myös heidän esimiehiään. Vastaajien keski-ikä oli 43 vuotta. Nyt tulee tämmöisiä laatikoita, mitkä mä vilautan vaan tosi nopeasti läpi, mutta tässä niin kun mä esittelen niitä mittareita tai niitä vakiintuneita kysymyssarjoja, mitä me ollaan tässä kyselyssä käytetty. Nämä on sosiaalipsykologisia mittareita työn kuormituksesta suojaavista tekijöistä. Ja tässä on nyt kiire, työn keskeytykset ja tietotekniikkaan liittyvä kuormitus. Sitten on lisää kuormitustekijöitä. Yksin työskentely, se voi olla kuormittavaa. Hankalia asiakastilanteisiin liittyvä kuormitus. Sitten ergonominen kuormitus. Se ei ole poistunut kotihoidosta eikä se ole poistunut sieltä laitoshoidosta, vaikka on kaiken maailman tekniikkaa kehitetty, mutta se ergonominen kuormitus on tosiasia siellä kuitenkin. Ja työn rooliristiriidat viittaavat tilanteeseen, jossa työntekijä kohtaa ristiriitaisia vaatimuksia. Vastakohta tälle voisi olla vaikka tavoitteiden selkeys. Mut siinä on käytetty aika montaa kysymystä, 7 eri väittämää. Työn itsenäisyys ja kykyjen käyttö kertovat niin kuin työn hallintamahdollisuuksista. Ja sitten on sosiaalinen tuki, joka suojaa työstressiltä. Näiden lisäksi vastaajilta tiedusteltiin arvioita työyksikön tuottamasta palvelun laadusta, henkilöstön riittävyydestä ja työssä jaksamisesta. Sitten on näitä esimiehen toiminnan oikeudenmukaisuutta ja päätöksenteon oikeudenmukaisuutta. Ne on työn rasitustekijöiltä puskuroivia vaikutuksia ja johtamisen oikeudenmukaisuudella on myös suora vaikutus työntekijöiden hyvinvointiin. Tästä on olemassa tutkimusnäyttöä, että työntekijöiden näkemyksellä organisaation oikeudenmukaisuudesta on vaikutusta heidän terveyteensä, hoidon laatuun, hoitotyön tuottavuuteen sekä innovatiivisuuteen siinä työyksikössä. Johtamisen oikeudenmukaisuus on siis työkuormitukselta suojaava tekijä. Kielteisiä asioita siedetään paremmin oikeudenmukaisesti johdetussa työyksikössä. Tällaisia kielteisiä asioita voi olla työsuhteen epävarmuus tai vuorotyö ja sellaiset asiat. Ja nyt tässä on niin kuin kartta ja maastopiirto, että jos haluatte, niin ottakaa kamerat esiin ja kuva tästä kalvosta. Sitten tulokset käydään noilla rasteilla, mitä tuolla on esitetty. Siellä on tuo työnhallintamahdollisuudet plussalla merkitty ja sitten työntekijän oppimista ja kehittämistä tukevat sosiaalinen tuki. Siellä on tuommoinen kuva. Siellä on kastepisaroita ja sitten johtamisen oikeudenmukaisuuteen laitettu höyheniä. Näinpä näin. Mutta siis tavoitteena olisi, että henkilökunta pääsisi tuolle oppimisen ja kehittymisen tuolle vihreälle nuoliviivalle, sille polulle, sille käyrälle. Sen oppimisen kannalta työn tulisi olla sillä tavalla vaativaa, että työntekijä kokee samalla hallitsevansa työnsä, mutta kuitenkin siellä on niitä työhön pystyy vaikuttamaan siihen, mitä se oma työ on. Ja silloin, kun pystyy vaikuttamaan työhönsä, se suojaa suurelta työmäärältä, joka voi aiheuttaa stressiä. Ja nämä vaikutus- ja kehittämismahdollisuudet ovat merkki arvostuksesta työnantajan ja työntekijän välillä. Se on niin kuin luottamusta. Sitten tuo oikea alakulma, tuo punaisen nuolen viiva, on se, mitä niin kuin pelätään ja mitä ei haluttaisi, että työntekijä olisi siellä. Eli se työ on paljon kuormittavaa ja silloin on mahdollisuus, että tulee haitallinen stressi. Tietty stressi on niin kuin ihan positiivista ja lyhytkestoinen stressi voi auttaa niin kuin suoriutumaan tilanteista. Mutta pitkäkestoinen stressi on epätoivottava tila. Siirrytään tuloksiin.
Eli tuloksia voi tarkastella aina oman palvelumuodon kohdalta, mutta mä oon niin kuin tähän esityksen otsikkotasolle nostanut tämän kotihoidon teeman. Mutta tämä on nyt vähän kuin kuorossa stemmikset, niin olette tulleet kotihoidon stemmiksiin, mutta katsokaa sitä omaa nuottiviivaa tuolta siellä on tehostettu palveluasumista ja muuta, jos haluatte seurata niitä tuloksia. Näin. Lähtökohtaisesti työnhallintamahdollisuudet kotihoidossa on hyvät, koska tuo arvo tuolla työn itsenäisyydessä ja kykyjen käytössä varsinkin niin on ihan hyvällä tasolla, tuo aliviiva tuolla. Sitten vielä näistä mun merkinnöistä, niin silloin kun siellä on tuommoinen katkoviiva ympyröity, niin silloin se merkitsevyys on suhteessa johonkin näistä palkeista, mutta ei kaikkiin, että se ei ole kokonaan erillinen tulos, että se olisi niin kuin kaikista huonoin tai kaikista paras. Mutta siellä on eroja. Asiakkaisiin liittyvä kuormitus oli suurinta vanhainkodissa työskentelevillä, mutta arviot asiakasrakenteessa olivat kaikissa palvelumuodoissa samansuuntaisia. Tämä ergonominen kuormitus oli suurinta vanhainkodissa työskentelevillä, mutta kotihoidossa työskentelevät kokivat kaikista eniten rooliristiriitoja. Ja se on siellä tuollaisella niin kuin yhtenäisellä viivalla punaisella ympyröity tuo arvo. Kotihoidossa työskentelevät kokivat palveluasumisen ja vanhan kotiasumisen verrattuna enemmän tietotekniikkaan liittyvää kuormitusta. Ja luonnollisesti myös yksin työskentely kuormitti kotihoidossa työskenteleviä. Kotihoidossa ja vanhan kodessa työ oli kiireisempää kuin palveluasumisessa tai terveyskeskuksen vuodeosastolla. Työn keskeytyksiä raportoitiin eniten kotihoidossa verrattuna niihin, jotka työskentelivät tehostetussa palveluasumisessa. Tämä oli yksi kysymys tai väittämä, että työtä ei ehdi tehdä kunnolla siinä kiireen mittarissa, mutta mä ajattelin, että mä esitän tämän ihan prosenttiosuudet, niin saa tavallaan jotain skaalaa siihen. Että noin puolet kotihoidossa työskentelevistä arvioi, että oli melko usein tilanne, ettei työtä ehdi tekemään kunnolla. Se on aika paljon. Kotihoidossa neljännes vastaajista arvioi työntekijöiden määrän suhteessa asiakkaiden avun tarpeisiin välttäväksi tai huonoksi. Riittämätön resurssointi lisää työkuormitusta ainakin pitkään jatkuessaan. Sitten näin flunssa-aikaan tällainenkin tulos ja kysymys, että oletko ollut viimeisen vuoden aikana sairaana töissä, niin 56% kotihoidon työntekijöistä oli ollut. Ei se nyt kauhean tavaton toimintamalli ollut noissa muissakaan palvelumuodoissa, mutta mietityttäähän tuokin. Sosiaalinen tuki on työn kuormituksilta suojaava tekijä. Kotihoidossa ja terveyskeskuksen vuodeosastolla raportoitiin vanhan koteihin ja palveluasumiseen verrattuna vähemmän sosiaalista tukea. Ja kuten jo sanoin, niin tämä johtamisen oikeudenmukaisuus on työn kuormitustekijältä suojaava tekijä. Ja kotihoidossa arviot päätöksenteon oikeudenmukaisuudesta olivat matalampia kuin palveluasumisessa tai laitoshoidossa. Sitten kokemus työssä viihtymisestä tai viihtymättömyydestä tulkitaan usein ilmenevän työpaikan vaihtohalukkuutena. Kotihoidossa työskentelevistä jopa 30% harkitsi työpaikan vaihtoa. Ja sitten vielä niin kuin seuraava steppi siihen, niin kuin tavallaan, että oletko harkinnut työpaikan vaihtoa, niin sitten se seuraava vakavampi kysymys, että arvioitko selviytyväsi työssäsi eläkeikään asti, niin tässä taas suurin osuus tuli tuonne kotihoidossa työskenteleviin. Siellä 19% arvioi, ettei selviydy omasta työstään. No, sitten meillä oli yksi tämmöinen niin kuin haitallista stressiä mittaava mittari. Siellä kotihoidon väki sai
suurimman tuloksen, mutta ei tämä taso nyt sitten kuitenkaan ole ehkä siellä, että olisi masennusta tai ahdistusta, vaan, mutta kuormitus selvästi oli suurinta tuolla kotihoidossa. Tämmöinen laatua koskeva kysymys oli, millaisen kouluarvosanan annat omalle työyksikölle. Tämä on tuttu skaala, varmaan oli helppo vastata. Tässä muut vanhuspalvelun muodot antoi 8+ ja kotihoito 8-. Se ehkä äkkiseltään tunnu niin hirveän isolta erolta, mutta kun nämä arvot on ikä- ja sukupuolivakioituja, niin on laskettu 95% luottamusväli, niin se on ihan tilastollisesti merkitsevä ero. Ja kyllä se nyt sitten, jos miettii, niin on se 8+, se on jo melkein sinne kiitettävään päin, ja sitten 8-, niin kyllä se ne jo kenottaa sinne 7, niin kyllä välttävä tulos. Että kyllä sekin voi vaikuttaa siihen oman työssä viihtymiseen, että ei pysty tekemään niin hyvin kuin ehkä haluaisi. Ja varmaan niin kuin osalla porukasta se ainakin sitten syö sitä työmotivaatiota. Sitten ammatillisista koulutusmahdollisuuksista. Niin 40% kotihoidossa arvioi, että koulutusmahdollisuudet ovat työyksikössä vain tyydyttävät tai välttävät. Ja tämä aiemmin mainittu kiire voi olla este toiminnan kehittämiselle. Kiire on usein koko työyhteisöongelma ja siihen pitäisi löytää työyhteisössä yhdessä ratkaisuja. Aikataulut on osa kiirettä, mutta kiireeseen vaikuttaa johtaminen, työtavat, työnjako, vastuualueen koko ja paljon muuta. Timo Sinervo ja Laura Pekkarinen muun muassa on tutkinut näitä kysymyksiä aiemmin. Kotihoidossa koettiin rooliristiriitoja muita vanhuspalvelumuotoja enemmän, vetäkseni yhteen nämä edelliset tulokset tässä. Kotihoidossa koettiin tietotekniikkaan ja yksin työskentelyyn kuormittavan muita vanhuspalvelumuotoja enemmän. Kotihoidossa työ koettiin melko kiireiseksi ja kotihoidon työntekijöiden määrä suhteessa asiakkaiden avun tarpeisiin oli osin puutteellista. Yli puolet kotihoidon työntekijöistä oli sairaanakin töissä. Ja kotihoidossa kokemus johtamisen oikeudenmukaisuudesta oli osittain heikompaa kuin muualla vanhuspalveluissa. Kotihoidossa arvio omasta työyksikön laadusta oli heikompi kuin muualla vanhuspalveluissa. Ja sitten mikä huolestuttavaa, niin kotihoidon henkilöstössä oli tätä työpaikanvaihtohalukkuutta. Laitetaan nämä päätelmät ja kysymykset tähän esille. Kokonaisuudessaan palveluasuminen on ollut kasvava sektori ja tässä mittauksessa palveluasumisessa työntekijöiden hyvinvointi oli parhaalla tasolla. Tämä on tietysti ihan ok, mutta huoli on sitten niissä kotipalvelun työntekijöistä. Kotona tarjottava hoito on vanhustyön henkilöstön kannalta vaativaa. Asiakkaat ovat yhä enemmän monisairaita ja yksinäisiäkin. Sitten THL:ssä tehty selvitys esittää niin, että kun laitoshoito on purettu, niin henkilöstömäärää ei ole kaikilla paikkakunnilla vastaavasti lisätty kotihoitoon. Resurssointi tulisi saattaa tässä asiassa kuntoon. Ja oppiminen, kehittyminen omassa työssä ovat tärkeitä. Ja mun mielestä näitä koulutustarpeita tulisi kysyä työntekijöiltä ja koulutukseen osallistumiseen tulisi olla mahdollisuuksia. Tämä voisi olla yksi keino niin kuin saada se, työntekijät sinne oppimisen ja kehittämisen polulle. Mutta että, sit isoja kysymyksiä kansallisella tasolla on, että miten luoda alaan houkuttelevuutta, kun kilpaillaan pienistä ikäluokista nuorista työntekijöistä. Ja miten kotihoidon työntapoja tulisi muuttaa, että henkilöstö jaksaisi työssään. Toivottavasti iltapäivällä päästään sitten enemmän näihin kysymyksiin. Täällä on näitä twiittitäkejä, jos haluatte ja olette siellä maailmassa, niin vanhuspalvelut, kotihoito, työssä jaksaminen. Tämän päivän seminaarista sitten sieltä. Ja tuossa käytävällä oli pari tämmöistä tutkimuksesta tiiviisti lappua jaossa, mutta ne on verkossa ja löytyy sitten tämän seminaarin kalvoilta noista klikkaamalla. Mutta me ollaan yritetty puhua näistä tuloksista ja pitkin
hankkeen kulkua, eikä säästetty tänne loppuseminaariin sitten vaan näitä kaikkia. Siellä olisi kysymys. Joo, tässä kysyttiin koulutustaustan huomioimista näissä tutkimustuloksissa ja sitten miten pitkään hän on työskennellyt. Aivan, tämä on ihan hyvä kysymys. Nämä olivat itse asiassa vain ikäsukupuolivakioituja, nämä mun tutkimustulokset. Timon malleissa on sitten ehkä vähän paremmin, mutta kyllä se koulutustausta oli siellä kysytty, mutta ei nyt sitten näissä otettu sinne malliin mukaan. Olisi ehkä pitänyt. Onko muita kysymyksiä? Linkmanin Mervi-Tehystä. Olisin kysynyt tätä rooliristiriitoa, että mitä tarkoittaa rooliristiriidat siellä kotihoidossa? Joo, se oli semmoinen 7 väittämän niin kuin sarja, millä niitä rooliristiriitoja oli tiedusteltu. Ja se liittyy niin kuin esimerkiksi sellaiseen, että ihmiset saa 2 eri suunnalta käskyjä, jotka ovat keskenään ristiriitaisia. Tai sitten niin kuin semmoiseen, esimerkiksi tällainen väittämä, joudun tekemään asioita eri tavoin kuin ne mielestäni pitäisi tehdä. Tai työskentelen 2 tai useamman ryhmän kanssa, jotka toimivat aivan eri tavoin. Ja tämähän niin kuin mun mielestä on ihan semmoista, mitä työelämässä tapahtuu. Että yhdessä paikkaa toimitaan yksillä säännöillä ja toisessa toisella, ja kyllähän se rasittaa. Joo, jos tuo vielä jatkaa, niin se on muun muassa semmoinen kysymys, mikä oli aika ikävän näköiset ne vastaukset, jossa kysyttiin, että joudun rikkomaan sääntöjä pystyäkseni, mä en muista miten se jatkuu, mutta käytännössä pystyäkseni tekemään tehtävät, niin joutuu englanninkin, jos puhutaan tämmöisestä kuin cutting corners, eli ei pystytä vaan millään tekemään kaikkea sen mukaan, mitä periaatteessa on ohjeistettu, kun ei se aika riitä siihen. Ja en muista niitä lukuja ulkoa, mutta eivät olleet ihan kauniin näköisiä. Mutta se jakautuu niin kuin 2, on se ikään kuin määrällinen ja sitten on tämä laadullinen. Että on erilaisia näkemyksiä, on epäselvät tehtäväkuvat ja tavoitteet ja niin edespäin. Muita kysymyksiä tässä kohtaa? Okei, sitten me jatketaan, mennään aika pitkälti samoja tuloksia, mutta tai ei samoja tuloksia, mutta koetaan selittää, että mikä niihin olisi yhteydessä. Joo, tosiaan tämä on työsuojelurahaston rahoittama hanke ja tästä on tulossa lähiaikoina, en uskalla päivämäärää sanoa, mutta raportti ulos sitten vielä, jossa nämä tulokset ja vähän muutakin esitellään sitten myöskin. Mä käyn läpi tässä pikkusen tästä hyvinvoinnin kehityksestä. Sitten näitä kuormitusta, sitoutumista ja muuta selittävät tekijät, ja se jakautuu niin, että meillä on kuntien palvelurakenne, ikään kuin tämmöiset rakenteelliset tekijät, ja sitten on toisaalta nämä johtaminen, tiimityö, ikään kuin tämän työhön liittyvät tekijät, mitkä selittää kuormitusta, ja sitten yhteenvetoja ja lisätietoja. Tähän asti on jo tullut sitä tietoa muuta kautta, muun muassa Teppo Krögerin tutkimuksessa, että suomalainen kotihoito on selvästi muuta Pohjoismaita heikommin resurssoitu ja kotihoito on nyt noussut täksi ongelmakohdaksi. Ja nyt näyttää siltä, että tämä kotihoidon kuormitus, mä näytän pari kuvaa tuosta aiemmasta
on sitten ylittänyt tämän laitoshoidon. Aikaisemmin oli aina niin, että laitoshoito oli se ongelmakohta ja sitten kotihoidossa ja palveluasumisessa meni paremmin, mutta nyt se on kääntynyt toisinpäin. Jos te katsoitte näitä, mitä Tuulikki äsken esitteli, niin ne erothan ei ole kauhean isoja. Eli ihan pelkästään niillä eroilla me ei uskallettaisi sanoa, että nyt on kotihoito pulassa. Mutta kun ne on käytännössä lähes kaikki asiat on kotihoidossa huonommin kuin muualla, niin se on, ja sitten se, että tämä kehitys on ollut aikaisemmin toisen näköinen. Niin sen takia tässä nyt ollaan ikään kuin täällä tutkimuspuolellakin huolissaan. Ja tietenkin sitten, jos katsotaan näitä viestejä, mitä tällä hetkellä tulee Facebookissa ja lehdissä ynnä muualla, niin kyllä ne kertoo sitä karua kieltä, että ei vaan ehditä tehdä kunnolla ja on kiireistä. Mutta sitten täytyy muistaa se toinen puoli, mitä Anu esitteli tuossa aikaisemmin, että kyllä jossakin menee ihan hyvinkin. Ja suuri osa asiakkaista on kuitenkin kohtuullisen tyytyväisiä. Ja itse asiassa myöskin työntekijöistäkin aika monet on tyytyväisiä. Tämän niin kuin hankkeen perimmäinen idea oli tosiaan selvittää sitä, että miten tämä palvelurakennemuutos nyt sitten vaikuttaa. Ja sieltä tulee sitten näitä kysymyksiä, että onko nyt sitten jo liiankin huonokuntoisia asiakkaita kotihoidossa. Ja no sitten tietysti herää kysymys, että kun on vanhainkoteja ja terveyskeskuksia, sieltä purettu pitkäaikaishoitoa ja entistä enemmän tuonne palveluasumiseen, niin minkä takia siellä palveluasumisessa ei sitten voida huonommin? Se on tällä hetkellä se porukka, joka voi, palveluasumisen työntekijät voi tällä hetkellä parhaiten. Ja kuitenkin sielläkin asiakkaiden kuntoisuus on heikentynyt, eikä sielläkään käsittääkseni sitä henkilöstöä yhtään liikaa ole. Niin joku muu asia kuin pelkästään se resurssit on luultavasti se yksi tekijä. No, tässä me Työterveyslaitos ja me on kerätty vuodesta 1992, nyt valitettavasti ei ole saatu tuoreempaa, katsottu tätä kehitystä ja toi tuommoisella, onko tuo vaaleanpunainen vai mikä lienee neliö tuolla, kertoo siitä, että miten tuo kotihoito on kehittynyt. Eli itse asiassa siellä 90-luvun alkupuolella kotihoito oli aika, sanotaanko, negatiivisella kärkipaikalla. Mutta sitten laitoshoito meni heidän ikäväkseen ohi reippaasti. Ja ei kotihoidossakaan tämä nyt ihan hurja ole tämä negatiivinen kehitys, mutta kuitenkin aika selvä. Ja onneksi toi terveyskeskuksen vuodeosastot on taas sitten tullut alaspäin tuossa negatiivisella puolella. Mutta sitten jos katsotaan tätä, niin tämä on jo aika ikävän näköinen. Eli asiakkaista koetun vastuun kuormittavuus, niin tämähän on pompannut ihan tuonne huippuunsa. Puolet kokee, että asiakkaista koettu vastuu on aivan liiallista. Ja 90-luvun alussa se oli 15-20%. Se on noussut kaikkialla, mutta kotihoidossa ehkä vielä. Anteeksi, toi mutta nyt väärä tuo alimainen palkki. Se on ollut 92-40%. Se on tuo tummanvihreä. Tummanvihreä se on terveyskeskuksen vuodeosasto, oli tuo, joka oli tuolla 90-luvun alussa ihan hyvällä tolalla. No, tässä pari noin tummanvihreät ikään kuin kertoo sitä, että mitä tässä on nyt tehty. Eli tämä oli itse asiassa Anja Noron syytä tai ansiota, että tämä hanke ikinä alkoi. He teki tätä vanhuspalvelulain arviointia tai seurantaa ja keräsivät kaikista Suomen kunnista näitä tietoja ja palveluyksiköistä. Ja Anjan idea oli sitten se, että eikös tähän voisi sitten kokeilla tätä henkilöstöä myöskin. Ja me sitten lähetettiin henkilöstölle myöskin kysely. Mutta me on sitten yhdistetty tätä RAI-aineistoa ja sitten näitä vanhuspalvelulain muuta arviointitietoa. Muun muassa tätä laitoshoidon ja kotihoidon määrä suhteessa 9-5. Yhdistetty tämä aineisto tähän keskenään. Nyt tuo RAI-aineisto valitettavasti se tiputtaa tätä aineistoa niin pieneksi, että sitä on vähän rajallisesti pystytty käyttämään. Että se ei, sieltä ei ole oikein saatu hirveän hyviä tuloksia. Mitäs tämä tekee? Okei. Nämä on monitasomalleja, joka tarkoittaa sitä, että kun me kysytään henkilöstöltä jotakin, niin suurin osa siitä vaihtelusta
yksiköiden välillä on oikeasti ihan yksittäisten työntekijöiden vaihtelua. Ja me ollaan oikeasti varmaan enemmän kiinnostuneita siitä, että kuinka paljon ne on sitä organisaatioiden välistä vaihtelua, eikä niinkään työntekijöiden välistä vaihtelua. Ja nämä mallit on nyt sellaisia, jotka ottaa huomioon sitten nämä molemmat tasot. No, joka haluaa siitä enemmän tietoa, niin ei mennä tähän nyt tässä kohtaa tarkemmin. Eli tässä on tosiaan yhdistetty nämä kotihoidon ja laitoshoidon määrä, ja sitten on myöskin henkilöstömitoitus saadaan ihan perinteisesti selkeästi tuolta laitoshoidon puolelta. Kotihoidon puolelta se tarkoittaa käyntien määrää, joka ei ole ihan nyt sama asia kuin mitoitus sitten laitoshoidon puolella, mutta olemme sitä käyttäneet kuitenkin. Ja näistä kuvioista, niin se on yleensä pitkä palkki tarkoittaa sitä, että se yhteys on voimakkaampi, ja lyhyempi palkki, että sitä ei juurikaan ole, mutta siellä saattaa olla tässä esimerkiksi tuolla kotihoidossa tämä 0,18, niin yhteys on kyllä voimakas, mutta se ei ole tilastollisesti merkitsevä, joka tarkoittaa luultavasti sitä, että meidän aineistossa ei ole riittävästi vaihtelua tai jostakin muusta syystä. Mutta tästä koetetaan nyt selittää näillä ikään kuin kuntaa kuvaavilla tiedoilla ja sitten tällä mitoitusluvuilla ja sitä organisaatioita kuvaavalla lähinnä se, että onko yksityinen palvelutuottaja vai ei, sitä tätä stressiä, työntekijöiden kokemaa stressiä. Ja tässä on semmoinen hieman outo tulos, joka me on saatu itse asiassa aika monta kertaa aikaisemminkin, eli tämä henkilöstömitoituksella ei ole kauhean suurta merkitystä. Ja tämän nyt tulkitsen jotenkin niin, että se on varmaan sitten näin, että se kiireen kokemus on pääasiassa jotakin muuta kuin sitä henkilöstömäärää. Eli se on työn organisointia, ryhmätyötä, johtamista ynnä muuta. Toki siis kyllä me on saatu sekin tulos, että se henkilöstömäärällä silloin, kun se on liian pieni, niin sillä on todella grouvit vaikutukset sitten henkilöstön hyvinvointiin. Et ei sitä kannata unohtaa, mutta tosiaan nämä muut tekijät on siellä aika isoja. Sitten noin kaksi pitkää palkkia, niin en tiedä, Anni voi kommentoida kohta, mitä ministeriö näistä tuloksista sanoo, koska tämä on vähän ikävän näköinen, koska nyt näyttää siltä, että niissä kunnissa, missä laitoshoitoa on paljon ja kotihoitoa vähän, niin siellä henkilöstö voi paremmin. Etenkin laitoshoidon puolella, mutta ehkä jossakin määrin voidaan tulkita ei-merkitsevää kotihoidon tulostakin. Ja tämä toistuu aika monessa kuormitusmuuttujassa. Ja ehkä se tulkinta on jotenkin niin, että siellä missä on paljon kotihoitoa, vähän laitoshoitoa, niin laitoshoidossa on tosi huonokuntoisia asiakkaita ja sitten myös kotihoidossakin on paljon huonokuntoisia asiakkaita. Ja niin kuin laadulliselta puolta, kun me on tehty myös haastatteluita, joskaan etäshankkeessa, niin kyllä sieltä tulee se niin kuin hoitajien kokemus läpi, että on niin huonokuntoisia asiakkaita, että heitä hirvittää se, että seuraava hoitaja tulee sitten vasta aamulla. No, kiireestä nämä on suunnilleen samannäköiset, mutta tuo mitoitus on lähes merkitsevän näköinen jo tuolla laitoshoidon puolella, mutta ei kuitenkaan. Mutta sitten yksityisillä palvelutuottajilla siellä koetaan kiirettä vähemmän. Ja sitten taas tämä sama tulos, eli siellä missä on laitoshoitoa enemmän, niin siellä koetaan kiirettä vähemmän niin kotihoidossa kuin laitoshoidossa. Mutta sitten kun katsotaan näitä tuloksia, tässä nyt ei lue tätä selitysosuuksia, mutta niin on vain muutamaa prosenttia. Eli kuitenkin jostakin muualta tulee suurin osa sitä kiirettä ja stressiä ja muita asioita. Eli nämä niin kuin rakenteelliset tekijät on kuitenkin vain kohtalaisen pienipalainen. Me saadaan niin kuin tutkijoille ihan kiinnostavia juttuja sieltä ulos, mutta niin kuin käytännön maailmassa se on kuitenkin aika pieni, nämä ikään kuin rakenteelliset tekijät. Tuossa me on katsottu sitten henkilöstömäärä ja näitä kuormituksia vertailtu kolmessa ryhmässä, hyvä henkilöstömitoitus, keskimääräinen ja
matala ja tämä kotihoidossa eli käyntien määrästä on kyse, niin ainoastaan tämä porukka, jossa on hyvä henkilöstömitoitus, eroaa jollakin tavalla näistä muista. Eli keskimääräinen ja matala henkilöstömitoitus, ne ei eroa toisistaan mitenkään. Eli sillä henkilöstömäärällä tosiaan on merkitystä, mutta itse asiassa aika pieni. Tämä sama palveluasumisen puolta, niin siellä on kiireen suhteen vähän isompi, selkeämpi tämä yhteys kyllä. Mutta sitten esimerkiksi tämä asiakaskuormituksen suhteen, niin jostakin syystä tämä, jossa on keskimääräinen henkilöstömitoitus, niin siellä onkin sitten asiakaskuormitusta vähiten. Ja sitten nämä hyvä ja matala, niin ei ero toisistaan mitenkään. Eli tämä kiire, eräs kotihoidon päällikkö valitteli eräässä haastattelussa, että kun he on katsonut railla ja he on katsonut kaikilla mahdollisilla keinoilla, että joka alueella on tismalleen sama henkilöstömitoitus. Ja silti joltain alueelta valitetaan, että meillä on näin huono kuntoista asiakasta ja näin vähän henkilöstöä. Vaikka se pitäisi periaatteessa lukujen valossa olla ihan oikein. Mutta se tosiaan jotakin muuta, mitä se on, työn organisointi, häiriöt, se liukuhihnamaisuuden kokemus, se, että juostaan paikasta toiseen. Eli tämä on niin kuin se perinteinen Fortin tehtäältä opittu asia, eli vuodelta 20 tai 1920, eli 100 vuoden takaa. Eli kun päästään siitä liukuhihnamaisuuden tunteesta, että se kierrät yhtä ruuvia ja seuraava tulee hetken päästä perässä, niin sillä pystytään välttämään tätä kiireen kokemusta, vaikka se työsuoritus olisi ihan tismalleen sama. Ja laitoshoidon puolella tämä tarkoitti sitä, että mentiin näihin pienempiin tiimeihin. Osa varmaan muistaa niitä vanhoja laitososastoja, 40 paikkaa, jotka ei ollut jaettu millään, niin siellä oli tämä ihan sama tunne. Lähdettiin aamulla tuolta päin kulmasta ja sitten se oli koko päivästä samaa. Sitten kun se jaettiin 40 henkeä kolmeen palaseen, niin se kokemus siitä liukuhinamaisuudesta oli paljon pienempi ja kokemus kiireestä myöskin. No, kotihoidosta tulee sitä viestiä, että nämä alueet on suuria ja asiakkaat vaihtuu koko ajan. Eli tässä me odotamme nyt sitten Sami Antuselta vastausta siihen, että olisiko nämä itseohjautuvat tiimit tässä yksi vaihtoehto. No sitten nämä selkeät tavoitteet, se rooliristiriidat, mistä äsken oli puhe, se on yksi olennainen asia. Sitten erikoistuminen, mä en tiedä mitä se tarkoittaisi kotihoidossa, mutta tämä niin kuin dementiayksiköt, kun tuli tuonne laitoshoidon puolelle, niin se oli sellainen asia, joka myöskin sitä kiirettä vähensi. Eli pystyttiin se toimintamallit sopeuttamaan, kun kaikki oli dementia, mikä se sana nyt oli, kärsi dementiasta tai on dementiaoireita tai mikä tämä termi nyt onkaan, niin kun kaikilla oli tämä, niin pystyttiin ne toimintamallit sopeuttamaan helpommin. Mutta sitten kun siellä on monenlaista asiakasta ja paljon asiakkaita, niin siitä tulee tämä sekavuuden tunnetta. Ja vaikutusmahdollisuuksista tuo Tuulikki jo puhuikin. Työpaikan vaihtohanukkuus. Laitoshoidon puolella sama juttu, eli mitä vähemmän laitoshoitoa, sitä enemmän työpaikan vaihtohalukkuutta. Mutta sitten kotihoidon puolella nyt menee sitten strategian mukaisesti tämä, eli mitä enemmän kotihoitoa on, niin sitä vähemmän on tätä työpaikan vaihtohalukkuutta kotihoidossa. Mä en tiedä, mulla ei mitään selitystä siihen, että minkä takia tämä menee eri lailla kuin tämä kiirekysymys, mutta ilmeisesti se liittyy sitten jotenkin motivaatioon tai jotakin sen tyyppistä. Sama juttu, laatu, se menee myös niin päin kotihoidossa, että mitä enemmän kotihoidossa on mitä enemmän kotihoitoa kunnassa on, niin sitä paremmaksi tämä laatu koetaan sitten kuitenkin. Eli nämä on jossakin määrin ristiriitaisia tuloksia, me ei päästä siitä mihinkään. No, mitä muuta täältä sitten löytyy? Kuinka moni olisi osannut arvata, että kotihoidossa nämä kolme asiaa on ne, mitkä jää jäljelle, kun katsotaan, että mitkä selittää stressiä. Vuorovaikutuksen turvallisuus liittyy tiimityöhön.
Eli uskaltaako siellä tiimissä jokainen sanoa mielipiteensä vai onko siellä jotain hierarkioita tai eri ammattiryhmiä tai jotakin, että se vuorovaikutus ei toimi. Sitten tämä johtamisen oikeudenmukaisuus. Ehkä niin kuin molemmat, kun ajatellaan, että kotihoidossa tehdään paljon yksin työtä, niin voisi ajatella, että se tiimi ei olisikaan niin merkittävä. Ja voisi ajatella, että ollaan itseohjautuva, eikä se johtamisella olisi niin paljon merkitystä, mutta kyllä sillä vaan on. Ja sitten kolmas ei varmaan ole yllättävää, eli tämä kiire. Mutta ehkä nämä kaksi ensimmäistä on jossakin määrin yllättävämpiä. Meidän laitoshoidossa käyn näitä läpi tämän enempää. Niitä on hirveästi ja me ei oikein itsekään ymmärretä miksi, mutta siellä kaikilla näillä on jonkun verran selitys tämän stressin suhteen. Ja siellä on työn itsenäisyyttä, siellä on kiirettä ja kuormitustekijöitä, keskeytyksiä, esimiehen toimintaa, tiimityötä. Nämä on periaatteessa ihan sitä, mitä me on aikaisemminkin tiedetty, mutta se oli meille hieman yllätys, että nämä kaikki jää tähän malliin mukaan. Työpaikan vaihtohalukkuus. Siellä on periaatteessa ihan samat asiat kuin tämän kiireenkin suhteen. Oikeastaan tämä tiimityö nousee vielä enemmän esiin, eli sieltä tulee nämä yhteiset tavoitteet. Eli tarkoittaa sitä, että suoritetaanko me siinä tiimissä samaan suuntaan vai eikö. Tiedetäänkö, että mitä meidän tavoitteet on, mitä se hyvä hoito on ja miten meidän pitäisi toimia. Mutta täälläkin tämä vuorovaikutuksen turvallisuus oli se. Tämä on itse asiassa isompi selitystekijä kuin mitä kiire on työpaikan vaihtohalukkuuden suhteen. Eli se työyhteisöllä on enemmän merkitystä kuin ja johtamisella kuin kiireellä. Tai no, johtamisella on vähän vähemmän merkitystä. Laitoshoidossa taaskin hirveän pitkä lista. Mä en käy niitä nyt läpi. Vielä tähän laatuun liittyviä tekijöitä. Sieltä tulee vielä kolmas tiimityöhön liittyvä asia, eli ideoinnin määrä. Eli se, että onko meillä aikaa, onko siellä tiimeissä aikaa ideoida jotakin uutta tai pohtia, että miten tämä asia voitaisiin. Joo, eli laadun kannalta tämä tiimityö näyttää olla vielä isompi asia. Ja sitten tulee tämä päätöksentyö, eli johtamisen oikeudenmukaisuus. Jostain syystä se kiire ei nousekaan täällä esiin, vaan nämä keskeytykset. Laitoshoidon puolella itse asiassa samoin tämä vuorovaikutuksen turvallisuus on kaikkein isoin asia tämän laadun kannalta. Tässä kohtaa voisi todeta sen, että se 90-luvulla tiimityötä lähdettiin kehittämään aika reippaasti ja joka ikinen sanoi, että me toimitaan tiimityön perusteella suunnilleen. Mutta sehän ei ole niin, että kun nyt teidät kuusi laitetaan sitä, me ilmoitan, että te olette nyt tiimi, niin te ette varmasti niin kuin saman tien lähde toimimaan oikeasti tiiminä, jos ette te ole valmiiksi tiimi. Eli se kuvitelma siitä, että tiimityö lähtee, Sami varmaan kertoo siitä enemmän, lähtee pyörimään ihan noin vaan, niin ei se pidä paikkaansa, vaan se kypsyyden saavuttaminen, että oikeasti uskalletaan siinä tiimissä kertoa, että meillä muuten käytetään näitä lääkkeitä ihan liikaa, tai se, että jokainen uskaltaisi tämän asian sanoa, niin siinä menee jonkunkin verran aikaa. Tämmöinen kuin Michael West on tutkinut Britanniassa näitä tiimejä, ja hänen yksi teesinsä on se, että tämmöiset kvasitiimit on kaikkein pahimpia, eli parempi tehdä yksilötyötä kuin että tehdään leikisti tiimityötä. Eli se, että tosiaan ilmoitetaan, että olette tiimi, mutta ei panosteta siihen mitenkään, niin se on oikeastaan kaikkein pahin vaihtoehto. Joo, eli pääsääntöisesti näyttää siltä, että kotihoitovaltaisuus ja vähän laitoshoidon määrä on yhteydessä suurempaan kuormitukseen ja osittain heikompaan laatuun. Siellä oli niitä muutama hieman erinäköinen tulos myöskin. Mutta tosiaan täytyy muistaa, että se selitysosuus tässä kohtaa on aika pieni. Eli sillä työn organisoinnilla sitten siellä kunnan sisällä on aika paljon isompi merkitys.
Sitten yksityispalveluasumisessa kuormitus on vähäisempää ja laatu parempaa, joka ei nyt välttämättä ainakaan mediakeskusteluita välttämättä ihan tue. Eli siellähän löytyy aika paljon näitä negatiivista julkisuutta myöskin. Sitten tosiaan kiire, tiimityön toimivuus, johtamisen oikeudenmukaisuus ja sitten nämä henkilöstömitoitus. Ja me ei saatu mitään näitä asiakasrakennetekijöitä, eli tähän RAI-mittarilla. Eli siellä on niinku lieviä yhteyksiä löytyy, kun katsotaan fyysistä toimintakykyä tai muistihäiriöitä tai väkivaltaista käyttäytymistä, mutta ei ne sitten laajemmalti eivät pysy missään selitysmalleissa. Eli nyt yksi päätelmä, minkä Tuulikki jo totesi, että näyttäisi siltä, että kun laitoshoitoa on purettu, niin vastaavaa määrää ei ole sitten panostettu sinne kotihoidon puolelle, mutta sitten toisaalta täällä on eroja, on sellaisia kotihoidon yksiköitä, joissa homma toimii todella hyvin ja sitten vähemmän hyviä. Eli siellä on jotakin, mitä pystytään tekemään toisin, eikä se ole pelkästään se raha. Eli se työn organisointi, tiimityö, johtaminen, nämä on niitä avainsanoja. Ja nyt sitten tästä eteenpäin me nyt lähdetään katsomaan niitä asioita, että mitä nyt sitten voisi tehdä. Ensin lähdetään sieltä Anja kertoa ministeriötasolta kärkihankkeissa, mitä on tehty. Teija tuli seuraavaksi kertoa, mitä asiakkaat voi. Ja sen jälkeen mennään ministeriön suuntaan. Ja nyt mä unohdin kyllä nimen. Eli Mari Salonen, en tiedä onko vielä paikalla vaiko eikö, kertoo tästä Vuosaaren mallista, joka käsittääkseni liittyy työaikoihin, ja sitten Sami Antonen näistä Wurzorg-tyyppisestä mallista. En tiedä, kerrotko kuinka paljon Wurzorgista vai Suomen sovelluksista, mutta joka tapauksessa. Mä lopettelen tähän kohtaan, ja meillä on ehkä aikaa parille kysymykselle, jos tämän, koska tuo toinen mikki ei nyt sitten toiminut. Kiitoksia, ollaan Superista ja pakko kysyä tuosta mitoituksesta. Eli siis Superin työntekijöitä on runsas 9000 kotihoidossa, eli se lienee 3/4 kotihoidon kaikista työntekijöistä. Ja tietysti heiltä saadaan runsaasti viestiä, mutta miten tätä mitoitusasiaa on kysytty tuossa teidän kyselyssä, keneltä sitä kysyttiin ja miten, ja onko kyse toteutuneista listoista? Joo, tätä ei kysytty kyselyssä, vaan tämä on näistä kuntatiedoista ja tästä vanhuspalvelulain seurannasta, eli me ei toki voida vannoa, että onko se toteutunutta mitoitusta vai ei. Se on meille ilmoitettua. Käsittääkseni Anja tietää ehkä paremmin, miten se tapahtuu, mutta työnantajahan sen ilmoittaa, eikö niin? Joo. Ja nyt kotihoidon puolella sehän ei ole niin kuin samassa merkityksessä mitoitus kuin laitoshoidon puolella, koska se tarkoittaa, että kuinka monta käyntiä olet tehnyt. Ja tämähän on sitten osittain työn tehokkuutta ja sitten siihen liittyy matkat ynnä muuta, eli se on hieman niin kuin tämmöinen ongelmallisempi kysymys, mitä se oikeasti mittaa. Ja sitten täytyy muistaa, että laitoshoidon puolellakin osa selitys on luultavasti se, että mitoituksessa ei ole hirveästi vaihtelua. Eli siitä minimistä on tullut maksimi. Ja sitten siellä ei ole, niin sitten ei ole mitään, millä pystytään selittämään mitään. Sari Erkkilä Superista ja toimin siellä kotihoidon asiantuntijana. Kiitos. Kiitos näistä esityksistä, mitä tähän mennessä tullut. Mä jäin miettimään muutakin nytkin kuin sitä henkilöstömitoitusta. Ja yksi semmoinen viesti, mikä tuolta kentältä tulee, on se työnhallinnan tunteen menettäminen. Ja mistä se johtuu, niin työntekijät sanoo, että tiimejä, niin kuin sanoit, niin ne on suurentunut, työskentelyalueet on suurentunut, asiakkaita tavataan entistä enemmän. Koetaan, että mä en tunne näitä asiakkaita, mä en pysty
vastaamaan näihin hoito- ja palvelusuunnitelmiin niin hyvin kuin mun pitäisi pystyä. Ja kyllä tämä toiminnanohjausjärjestelmä on paljon meitä puhuttanut, että ei me nähdä, me ei haluta demonisoida sitä, mutta sen käyttämisessä on vielä paljon opittavaa. Me tavattiin tuossa keväällä, kutsuttiin meille liittoon toiminnanohjausjärjestelmien kehittäjiä ja näitä tuottajia ja kysyttiin heiltä, että mikä tässä nyt oikein mättää, että miksi tästä tulee niin paljon negatiivista palautetta tuolta kentältä. Ja no hehän oli tietenkin sitä mieltä, että heidän järjestelmänsä on vallan hienoja ja hyviä ja siellä kentällä nyt vaan käytetään niitä väärin. Ja siinä on kyllä osatotuus, että se toiminnanohjausjärjestelmä tuo esille sen, että henkilöstöä on liian vähän, varsinkin niihin ruuhkahuippuihin. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että jos asiakas on 8:10 ja hänellä on 20 minuuttia, niin seuraava asiakas on jo 8:20. Eli tässä sitä ongelmaa. Ja me toivottiin näiltä tuottajilta, että se olisi mahdollista. Mutta kukaan ei ostaisi heidän järjestelmää, jos se ei olisi mahdollista. Joo, mä en itse asiassa ihan tarkoituksella ottanut tätä toiminnanohjausjärjestelmää puheeksi, koska kun me on tehty haastatteluja, niin tämä nousee kyllä esiin, mutta se on tismalleen ääripäät. Toiset sanoo, että se porukka, joka kokee, että siihen ei pysty vaikuttamaan siihen järjestelmään, he on tyytymättömiä, mutta sitten taas toisessa kunnassa sanotaan, että, joo, että jos heillä tulee tämmöinen tilanne, että se asiakaskäynti, mikä on mitoitettu 20 minuuttiin, meneekin 40 minuuttiin, he pystyvät muokkaamaan sitä. Mutta mä en tiedä, onko tämä nyt sitten käyttäjissä vai järjestelmässä. Vaikea sanoa. Muita tässä kohtaa. Okei, sitten mennään tänne asiakasnäkökulman suuntaan. Eli meidän Seija kertoo itse, mikä on yksikön nimi, koska se on vaihtunut siinä kohtaa, että mä en enää muista, mutta ikääntyviä tutkiva yksikkö joka tapauksessa. Joo, kiitos. Tästäkö saa? Joo, Teija Hammar, iäkkäät, vammaiset ja toimintakykyyksiköstä ja on iät ajat toiminut siellä, tai siis ylipäätänsä iäkkäiden palvelujen piirissä. Ja kotihoitohan on se ihan ykkösasia mulle tietysti entisenä kotisairaanhoitajana. Ja vähän aina välillä katselen sivusta huolestuneenakin sitä, että miten se on kehittynyt. Toivon, että tämä mun esitys, mä ehkä kärjistänkin joitakin asioita, niin ei loukkaa ketään, mutta toivon, että tulee sellaista hyvää keskustelua ja asian tiimoilta. Ja oikeastaan ihan kahteen osaan on jakanut tämän oman esitykseni. Eli ensin vähän, miltä se kotihoidon toiminta näyttää ihan siis perustuen omiin ajatuksiin ja mitä on ollut näissä kärkihankkeen kehittämisessä mukana. Ei ole mitään sellaista tutkimustietoa niinkään taustalla. Ja sitten toi toinen osa perustuu tällaiseen ASLA-nimiseen tutkimukseen, koettu hoidon laatu, ja sieltä ihan sitten saadaan niitä tietoja, miten nämä asiakkaat ajattelee. Mutta valitettavasti nämä tulokset, joita näytän, niin ovat jo tässä ajassa, voisiko sanoa, hyvinkin vanhentuneita vuodelta 2015, mutta ei huolta. Vanhuspalvelujen tilan seurantatutkimus, neljäs tutkimus on osittain niin kuin saatu jo niitä tuloksia tänne analysoitavaksi ja osittain sitten kyselyt lähtee liikkeelle. Eli toimintayksikkökyselyt on tehty tuossa toukokuussa kesäkuun vaihteessa ja vielä omaishoitoa ja kuntakyselyä on lähdössä matkaan. Eli uutta tietoa loppusyksyn aikana tulee. No, yleensä se, että mitä asiakkaat odottaa, niin he odottaa tietysti tasapuolista kohtelua, että saavat kaikkia niitä palveluja, jotka muutkin saa, jos he ovat siihen oikeutettuja, eikä tule tällaista eriarvoisuuden kokemusta. Mutta samanaikaisesti sieltä tulee tämä toive yksilöllisyydestä, että juuri niitä minulle sopivia ja minun tarvitsemia palveluita, ja toki tiedämme sen, että kaikkia kotihoidon ei pidäkään tarjota. Ja ollaan siitä ajasta menty hyvin eteenpäin, kun itse olin nuori kotisairaanhoitaja ja silloin käytiin
3 eri kaupassa ostamassa tuotteita, Elannosta leipää ja jostain maitoa ja vielä torilta kalaa. Eli palvelu oli näinkin luksusta, mutta nykyään tietysti niin ollaan siinä suhteessa tultu paremmin järkeistetty tätä toimintaa. Ja se, mikä tässäkin on koko aika tullut esille jo näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa ja keskustelussa, että onko sitä aikaa pysähtyä ja kuunnella. Iäkkäät ihmiset monesti käyvät niin kuin eri tahtiin kuin ehkä ne nuoremmat hoitajat. Ja kun siellä on kiire ja puhutaan paljon, niin että me oikeasti kuunnellaan niiden iäkkäiden ihmisten tarpeita. Mulla on välillä itsekin vaikeuksia oman yli 90-vuotiaan isäni kanssa, joka asuu senioritalossa ja on ihan muistipelaa, mutta hän ei ole enää niin nopea kuin minä. Eli pysähdyn kuuntelemaan, mitä hän nyt oikeastaan sanoi, tai että itse pystyn sanomaan niin, että hän ymmärtää sen. Ja sitten tietysti se tärkeää aina korostetaan, palvelutarpeen arviointi, että se ihan oikeasti osataan tehdä. Ja itse odotan kovasti näitä uusia tuloksia, sillä toivon, että tämä taulukko, joka on tässä, niin olisi hieman toisen näköinen. Eli viime vanhuspalvelujen tutkimuksessa kotihoidon yksiköiltä kysyttiin, miten siellä arvioidaan henkilöstön osaavan tehdä tällainen moniulotteinen palvelutarpeen arviointi. Ja toki maakuntien välillä on vaihtelua, mutta aika paljon vielä on kehitettävää, tai silloin ainakin rehellisesti varmasti vastasivat, että tarvitsemme vielä sitä osaamista ja koulutusta. Ja nyt kun tulee uudet tulokset, niin on mielenkiintoista nähdä, että mihin suuntaan tämä on mennyt tämä tulos. Ja sitten toinen on, että se asiakas tai ikäihminen itse, niin hänet on otettava siihen omien palveluinsa arviointi. Ja tässä on RAI-tulos, ne jotka käyttää RAIta, niin kotihoidosta vajaa 70% RAI-arvioiduista asiakkaista on osallistunut arviointiin, tai näin on merkitty, että on osallistunut. Ja ne, jotka tuntee RAI, niin toki tietävät sen, että siellä kysymyksiä on, jotka kohdistetaan ihan oikeasti sille asiakkaalle, ja hoitaja ei voi niitä arvioida, eli tietysti tämä pitäisi olla 100%. Mä oon ollut oman äitini arvioinnissa aikoinaan mukana, ja se ei ollut ehkä paras mahdollinen kokemus. Äitini, joka pystyi vastaamaan ihan itse, niin ne kysymykset esitettiin pääosin minulle, ja esimerkiksi kivusta sanottiin, no varmaan on kipuja, kun morfiinia menee. Et kyllä tässä tietysti on vielä kehittämisen vara. Mutta RAIssa myöskin tätä osallisuutta niin ollaan kehitetty enemmän, ja nyt ihan uusissa näissä RAI-ohjelmistoissa, jos on otettu käyttöön, niin on pari kysymystä, joista kysytään niitä asiakkaan omia tavoitteita ja se, miten ne tavoitteet on toteutunut. Ja nyt ensimmäisessä tässä, tai ensimmäistä kertaa tämän syksyn aikana, kun RAI-tiedot saadaan tänne THL, niin nähdään, miten näihin kysymyksiin on vastattu. No sitten voi olla, että ehkä myös työntekijät, jotka tekee hyvää työtä, mutta ehkä voisimme ajatella vähän toisin myös sitä silloin, kun näitä palveluja annetaan. Eli mitkä on ne asiakkaan toiveet ja odotukset ja mitä tarjoamme. Usein asiakkaat haluaa esimerkiksi saunahetkiä, puhtautta ja me tarjotaan suihkuapua, kiireistä ehkä sellaista tai kylvetyspalvelua jossain muualla. Kylläisyyden tunnetta, mielihyvää, sosiaalista kanssakäymistä, ateriapalvelu tai menumaatti. Mä oon esimerkiksi ihminen, joka aina haluan syödä seurassa. Musta on kiva syödä seurassa ja musta olisi kauhea niin kuin jotenkin se ajatus, että sitten kun mä oon tarpeeksi vanha, mä oon yksin kotona ja seurustelen vain sen ateria-automaatin kanssa. Me halutaan liikkua, hoitaa asioita, tavata ystäviä. Ja sitten me saamme ehkä taksiseteleitä, apuvälineitä, että voimme itse kulkea. Tai sitten, jos olemme kovinkin sairaita, niin voi olla, että taustalla onkin, että miten niitä pelkoja hälvennetään, miten tuleeko meille kipuja, minkälaisia, saammeko sitten apua. Niin meillä on kyllä palvelut, on apteekkipalvelut, tulee lääkkeet, on lääkehuoltoa, mutta kuka puhuu niistä peloista ja niihin sairauteen liittyvistä asioista.
ja niin edelleen. No, täällä on tietysti maailma muuttunut paljon ja osa tietysti on aina hyvään suuntaan, että ei voida kehitystä pysäyttääkään. On paljon tullut uusia toimijoita ja ennen vanhaan, jos nyt pelkistää, niin kotihoito, siellä hoidettiin se ihmisen kaikki asiat. Siellä kävi se sairaanhoitaja, teki sairaanhoidollisia tehtäviä ja samalla pystyi ehkä keittämään sen aamupuuron ja joskus ollaan ihan tehty ruokaa, otettu asiakkaat sinne kauppaan mukaan, että saatu sitä kuntouttavaa elementtiä ja kotipalvelun työntekijät teki siellä monta tuntiakin päivässä töitä. Nyt sitten näitä on näitä tehtäviä pirstaloitu ja siellä voi olla hyvinkin erilaisia toimijoita. On yksityisiä, on apteekkia, on kauppapalvelua, omaisetkin kytketään vielä siihen mukaan ja sitten julkisella on joku. Ja täällä just kun kuuntelin noita äskeisiä puheenvuoroja ja se, että mistä ne yhteiset tavoitteet kaikille niille työntekijöille, jotka käy sen asiakkaan luona, niin missä ne tehdään ja miten me saadaan sitä yhteistä keskustelua, että me koetaan, että jokainen meistä, vaikka me tehtäisiin pieni palvelu, niin ollaan tärkeä osa tätä kokonaisuutta. Ja se, joka tässä kokonaisuudessa on se heikoin lenkki, niin tavallaan se vaikuttaa siihen kokonaislaatuun ja silloin se heikkenee niin kuin kaikkien osalta. Sitten jos ajatellaan sitä asiakasta, niin hänellä on varmaan ihan sama, mistä ne palvelut tulee, kuka ne nyt sitten loppujen lopuksi tuottaa, jos hän vaan saa niitä palveluita, joita hän tarvitsee. Ei hän välttämättä aikoinaan muistanut, kun oli erikseen kotipalvelu ja kotisairaanhoito, kumman työntekijöitä me nyt oltiin, saati sitten, jos siellä käy ateriapalvelu tuomassa aterian ja apteekki toimittaa lääkkeet ja eri siivooja tulee, niin kenen kanssa hän sitten asioi ja miten se tieto välittyy siitä päivittäisestä selviytymistä näiden eri tahojen kesken, mihin se menee, että koko ajan pysyisi se kokonaisuus hallussa. Eli paljon tietysti kysymyksiä vastaukseen minulla ole ja varmaan monissa kotihoidon yksiköissä näihin on paneuduttu ja heillä on hyviä vinkkejä, miten tätä prosessia hallinnoidaan. No sitten jos mennään, mitä sitten asiakkaat, miten he kokee. Ja jo silloin 2015 toki oli paljon yksityisiä palveluita ja palveluita oli hajautettu, niin näkyykö se silloin esimerkiksi niistä asiakkaan kokemasta tyytyväisyydestä? Ja tämä kysely tehtiin siten, että vanhuspalvelulain seurantakyselyssä 2014 kysyttiin näiltä toimintayksiköiltä sekä ympärivuorokautisesta että kotihoidon halukkuutta osallistua tähän tutkimukseen. Ja jos he vastasi myöntävästi, niin lähetettiin sitten ohjeet, miten tämä kysely toteutetaan. Ja kaikille asiakkaille vielä tehtiin muistitesti. Eli tässä näette vähän, että jos muistioireilu oli vakavaa, niin silloin lähestyttiin suoraan omaisia. Ja muussa tapauksessa asiakas itsenäisesti vastasi tai avustettuna ja häneltä kysyttiin lupaa, voiko omainen osallistua. Eli nämä kaikki kysymykset kysyttiin itse asiakkaalta, omaiselta ja asiakasta eniten hoitavalta hoitajalta. Eli saatiin kolmesta eri näkökulmasta näitä vastauksia. Tässä nyt keskityn ainoastaan kotihoidon vastauksiin ja ainoastaan asiakkaiden ja omahoitajien vastauksiin, eli omaisia ei ole mukana. Ja näette tässä, että reilu 1500 asiakasta vastasi tähän ASLA-kyselyyn ja yli 3000 omahoitajaa. Ja muistioireisista, niin kotihoidossa vähän tai ei lainkaan muistioireita oli noin, oireisia henkilöitä oli noin vajaa puolet, keskivaikeita 44% ja tietysti ympärivuorokautisessa hoivassa tämä muistioireita tietysti on huomattavasti enemmän. No ensimmäisenä, tai tässä oli eri teema-aloja, ihan kaikki tässä ei ole mukana, mutta monia niistä kuitenkin tässä esittelen. Ja ensimmäinen on tämä yksinolon kokemus kotihoidossa.
Joudun olemaan yksin, vaikka en haluaisi, oli tämä kysymys muotoiltu. Ja näette siellä, että ei koskaan, niin asiakkaat itse on arvioinut yli 60%, että eivät koskaan joudu olemaan omahoitajat suurin piirtein saman verran niistä asiakkaista, joilla ei ole muistioireita. Ja jos on muistioireita, niin sitten hieman enemmän kokevat omahoitajat, että asiakkaat ovat yksin. Mutta sitten jos tietysti katsotaan toisinpäin usein tai aina kokee olevansa yksin, niin niitä on sitten reilu 30%, eli paljon kuitenkin asiakkaista kokee olevansa yksin tai joutuu olemaan yksin. Sitten se kokemus siitä, että onko yksinäinen, on tietysti ihan eri asia. Ja tässä oli mulla hyvä opetus silloin kanssa nuorena, kun yli 90 asiakkaana, jolle ehdotin kaiken maailman päiväkeskustoimintaa ja muuta, niin sanoi, että kuulepas tyttönen, minä olen aina ollut yksin ja haluan olla yksin kotona. En koe itseäni yksinäiseksi. Mutta näitä yksinäisiä ihmisiä, jotka koki tässä ASLA-tutkimuksessa useimmiten tai aina, oli noin 20%. Ja tässä voi ajatella niin, että asiakkaat itse, jotka ovat tietysti parhaimpia asiantuntijoita siitä kokemuksesta, niin arvioivat enemmän yksinäisyyttä kuin omahoitajat. No, turvalliseksi kotihoidossa olon niin arvioi lähes kaikki. Ja siinä ei juuri ollut eroja, ehkä hivenen eroja niille, joille oli muistisairaita, sekä asiakkaat itse että omahoitajat kokivat, että olo on pikkasen turvattomampaa. Mutta hyvin turvalliseksi tähän aikaan kotihoito kuitenkin, tai kotona asuminen koettiin. No, saako sinne kotiin sitten tarpeeksi apua ja tarpeeksi nopeasti, koska sehän on yksi tietysti turvallisuuden tai että jos minulle jotain sattuu, niin apua on saatavilla. Kuinka nopeasti sitä tulee? Ja noin 10% asiakkaista arvioi sen, että ei koskaan tai joskus sitä apua ei tullut, mutta suurin osa oli kuitenkin sitä mieltä, että apua saa silloin, kun sitä tarvitsee. Hoidon suunnitteluun osallistuminen oli noin 80% koki, että aina, ja tämä menee aika yksin tuon RAI-tuloksen kanssa, mutta mikä täällä on siinä mielessä mielenkiintoista, että nämä asiakkaat, joilla oli vähän tai lainkaan muistioireita, kokivat 20% ei koskaan, mutta sitten kun muistioireet lisääntyi kotihoidossa, niin silloin heti he jotenkin tippuivat ehkä tästä suunnittelusta ja sitä alettiin enemmän suunnittelemaan omaisten kanssa, mutta näähän ei ollut vielä ihan vaikeimpia muistioireita, vaan kyllä heidän kanssa toki pystyy keskustelemaan ja heidän mielipidettänsä selvittämään. Sitten hoitotoimista. Saako riittävästi tietoa? Ja jos jotain poikkeusta tulee, niin tuleeko siitä tietoa? Ja tässäkin on noin 90 tai 85% on sitä mieltä asiakkaista, että kyllä sitä tietoa saa. Omahoitajat arvioivat vielä paremmin, että he kyllä antavat tietoa. Ja tämä varmasti ihan pitää paikkansa, että työntekijät antaa sitä tietoa, mutta kohtaako se sitten se tieto sen ihmisen, niin siinä varmaan on vielä kehitettävä. Ja sitten ajan riittävyys ja asiakkaat arvatenkin niin kokevat sen, että hieman vähemmän saavat sitä aikaa kuin he ehkä toivoisivat ja omahoitajat arvioivat, että kyllä useimmiten tai aina tätä aikaa kuitenkin asiakkaalle annetaan. Eli loppupäätelmänä oikeastaan se, että jos katsoo ensin tuota ASLA-tutkimusta, niin tämä asiakkaan ääni näyttää kuuluvan ja vaikka palveluja on ehkä hajautettu ja on monia toimijoita ja monia työntekijöitä käy, niin vielä tuolloin 2015 ainakaan niin asiakkaat eivät kokeneet
sitä, etteivätkö he saisi tietoa, ja heillä oli aika turvallinen olo ja he koki, että apuakin saa nopeasti, jos sitä tarvitsee. Mikä tietysti nousee aina, tämä yksin oleminen ja yksinäisyyden tunne. Ja itse aina olen ajatellut niin, että kotihoidon työntekijöiden tehtävänä on tunnistaa se tarve, mutta kuka siihen sitten vastaa, niin onko se järjestö, vapaaehtoinen, naapuri tai joku muu, että eihän kotihoito pysty tietysti kaikkia asioita hoitamaan yksin, vaan tarvitaan se verkosto. Sitten kun nämä muistioireet vähitellen lisääntyy, niin se toki lisää sitä turvattomuuden tunnetta ja vähentää sitä osallisuutta, eli miten tähän, minkälaisia keinoja olisi puuttua tähän asiaan, että saataisiin tätä vahvistettua. Hoitajien näkemykset olivat asiakkaita myönteisempiä. He olivat sitä mieltä, että kyllä apua nopeasti saa ja tietoakin saa ja meillä on aikaa henkilöstölle ihan riittävästi. No itse mitä sitten vielä tuossa lopussa on pohtinut sitä, että kun tämä muuttuu niin sirpaleiksi tai on muuttunut tämä kotihoidon toiminta, niin miten ihan oikeasti huolehditaan siitä työntekijöiden jaksamisesta ja hyvinvoinnista, miten ne oikeasti on osallisena siinä toiminnassa ja tekemässä niitä yhteisiä tavoitteita. Ja välillä mietin, että mitä se kotihoito on tulevaisuudessa. Puhutaanko me enää kotihoidosta, vaan puhutaanko me kotiin saatavista palveluista, jotka sitten on erilaisia palveluita, joita joku koordinoi. Ja mikä on tärkeää täälläkin noussut esille, että kuka tätä kokonaisuutta johtaa, miten se tapahtuu ja mitä siinä johdetaan, kenellä on niin kuin valtuudet johtaa mitäkin asiaa ja kuka viime kädessä sitten päättää, jos on erilaisia näkemyksiä ja tavoitteita tai joku palvelu ei toimikaan niin kuin on siellä hoito- ja palvelusuunnitelmassa sovittu. Ja nyt ajatus tietysti vielä pätkiinkin tässä lopussa itsellekin, mutta ihan mielellään otan kysymyksiä ja näkemyksiä ja kommentteja vastaan siitä, että mitä mieltä te olette siellä käytännössä ja työntekijöinä ja johtajina ja muualla. Kiitos. Kummasteleeko kukaan sitä, että nämä näyttää hieman erilaisilta kuin mitä me Tuulikin kanssa äsken näytettiin? Mikä tätä voisi selittää? Jos kukaan ei osaa selittää tai ole muuta kommentteja, niin eiköhän me jatketa siinä tapauksessa eteenpäin. Eli Anni ja Nora tulee kertomaan, että mitä näissä kärkihankkeissa tapahtuu ja mitä kaikkea kertookaan. Hyvää iltapäivää kaikille. Tulin tuolta ministeriöstä ja ajattelin, että mä kerron teille nyt tästä vähän tästä, mitä tässä kärkihankkeessa menee. Mutta mä oon yrittänyt painottaa tätä esitystä nyt kuitenkin siihen näkökulmaan, että nostasin vähän enemmän näitä kotihoidon asioita täältä esille. Ja kaikkihan te varmasti tiedätte, mikä tämä ministeriön kärkihanke on. Se alkaa olla päättymässä nyt tämän vuoden lopussa, että vähän siitä näkökulmasta sitten tätä asiaa vien eteenpäin. Mutta minulla on muutama kysymys tässä, jotka mä haluan niin kuin tämän esityksen aikana nyt käydä läpi. Ja mä ensin katson vähän laajemmalta näkökulmalta sitä, että miksi tämä ikääntyminen on aivan kriittinen tekijä sille, miten me jatkossa selvitään näistä meidän
väestön palvelutarpeista. Sitten vähän, että mitä on tehty tämän kotihoidon kehittämiseksi ja miten tästä jatketaan eteenpäin. Tietysti nämä taulukot tästä väestön kehityksestä niin antavat suuntaviivoja sille, että mihin ollaan matkalla. Tuo punainen tuolla ylhäällä kertoo vuoteen 2060 asti, miten tuo 65 vuotta täyttäneen määrä kasvaa. Ja tuo vihreä tuolla alhaalla sitä, että miten meidän lapsien määrä kehittyy. Ja sehän näyttää, että iäkkäiden määrät kasvaa, lasten määrä vähenee ja tuo työikäinen väestö on sitten tavallaan se, että jota tarvitaan myös näiden sekä iäkkäiden että lasten hoitamiseen. Ja siinähän tuleekin aika niin kuin haastavaksi sit se, että mistä me saadaan se työvoima, jota me jatkossa tarvitaan. Ja jos me katsotaan 75-vuotiaita, niin joka neljäs käyttää jonkin tyyppistä palvelua. Ja silloin kun puhutaan näistä ympärivuorokautisen hoidon palveluista, ne on tuo oranssi ja musta tuolla. Ja se on semmoista 9% luokkaa. Ja kun puhutaan kotihoidosta ja kotona asuvien palveluista, niin on tämä kotihoito ja sitten omaishoito, joka on sitten vähän tämmöinen reilumpi osuus siinä. Mutta sitten kun katsotaan, että miten vuosien saatossa tämä on nyt tämä ikäihmisten osuudet täällä palvelujen piirissä ollut, niin kyllähän se toi vanhainkoti- ja terveyskeskusten määrässä osuudet on niinku vähentynyt. Ja kun Timo tuossa puhui, että miten tämä henkilöstö täällä niinku voi, niin niitä on huomattavasti paljon vähemmän. Tehostettu palveluasuminen osuutena edelleenkin kasvaa. Mutta sitten tämä säännöllinen kotihoito, joka on tämä oranssi, se pysyy melko lailla niin kuin ennallaan silloin, kun puhutaan tästä säännöllisestä kotihoidosta. Ja nyt tässä on jo monta kertaa niin kuin sanottu, että on vähän erityyppisiä kotiin annettavia palveluja, niin täytyy myöskin pohtia näiden tilastojen ja seurantojen osalta sitä, että otetaan sitten myöskin huomioon tämä, niin kuin tämä muuttuva toiminta, että saadaan oikean tyyppiset luvut sitten seurantaan. Ja sitten omaishoidon tuki on sellainen, jota halutaan lisätä, joka on paljon lisääntynyt ja joka todellakin lisääntyy. Nyt kun ollaan meillä tässä kärkihankkeessa on ollut tavoitteena, että lisätään ja kehitetään sitä kotihoitoa ja vahvistetaan omaishoitoa ja perhehoitoa, niin mä oon ottanut tähän myöskin tämän perhehoidon kehitykseen liittyviä lukuja heti tähän kättelyyn. Ja vuodesta 2015 vuoteen 2017 niin perhehoidossa olevien vanhusten lukumäärä on niin kuin lisääntynyt yli puolella. Ja samaten näitä vanhusten perhehoitokoteja on niin kuin lisääntynyt. Tuolla jatkossa kerron vähän enemmän, että mitä maakunnissa tämän asian eteen on tehty. Toivottavasti nyt vuoden 2018 luvut ovat vieläkin korkeammat sitten, kunhan ne joskus tulevat meille käyttöön. No se, miksi tämä on todella tärkeää puhua tästä kotihoidosta ja ikäihmisten palveluista, on se, että nämä kustannukset on tietysti sellaiset, joita joudutaan pohtimaan, että miten tästä näistä niin kuin selvitään. Ja näistä kuvistahan nyt näkee, että suurimmat kustannukset edelleenkin menevät tuonne ympärivuorokautiseen palveluun ja terveyskeskuksia vanhainkoteihin. Sitten kun verrataan tuohon kotihoidon tolppiin, niin nehän on vain reilut 800 miljoonaa euroa ja omaishoidon tukikin on kovin pienellä tuolla. No oranssit kuitenkin kertoo tuosta muutoksesta silleen, että tuolla kohdassa muut, niin sinne on tullut nyt sitten sellaista uudenlaista toimintaa, muun muassa perhehoito on siellä sisällä, asiakaspalveluohjaus ja tällaiset kustannukset, mitä siellä on. Et näkyy, että siellä tapahtuu jo jotain muutakin. Mutta nämä on tosi iso osa näistä meidän yhteisistä rahoista. No, tämä kotihoito on ollut ihan
sanotaanko nyt sieltä ihan 1980-luvulta asti sellaisena tavoitteena, että halutaan lisätä ikäihmisten mahdollisuutta asua kotona. Meillä on vanhuspalvelulaki, joka niin kuin on painottanut sitä, että kotiin annettavat palvelut olisivat ensisijaisia. Ja siihen liittyvää työtä ja toimeenpanoa on nyt sitten tehty vuosina, tässä näin viime vuosina. Tätä omaishoitoa ja perhehoitoa on haluttu vahvistaa silleen, että hallitus on antanut kuntien valtionosuuksiin siihen lisäyksiä vuodesta 2016 alkaa vuosittain tuommoinen 95 miljoonaa euroa. Ja tämän toiminnan, että kuinka tässä nyt on sitten kunnissa päästy etenemään, niin siitähän on nyt tulossa tämä omais- ja perhehoidon seurantakysely, joka nyt THL lähettää syyskuussa tuonne kuntiin. Ikäihmisiä, kotihoitoa ja kuntoutusta on pohdittu kuntoutuskomiteassa ja sen ehdotukset on julkaistu. Ja noi viimeiset laatusuositukset ovat kaikki lähtee siitä, että kotona olisi ehkä hyvä iäkkäidenkin asua, että pitää saada kuntoutusta ja että tämä on niin kuin paljon laajempi asia kuin pelkästään kotihoidon asia, tämä kotona asumisen mahdollistaminen. No, koko tämä sote- ja maakuntauudistushan on tehty ihan siitä näkökulmasta, että selvitään tästä ikääntymisen problematiikasta. Ja nämä lait on nyt siellä eduskunnassa käsittelyssä, ja tämähän nyt sitten vielä siirtyi sitten tämä toimeenpano, että ne alkaen 2021 olisivat sitten tulossa voimaan. Ja sellaisia asioita, jotka tulevat vaikuttamaan myöskin tähän niin kuin kotihoitoon, on tietenkin tämä valinnanvapaus ja sitten tämä asiakasmaksulaki, jossa niin kuin kotihoidon ja kaikkien ikäihmisten palveluiden nämä asiakasmaksut nyt tulevat sitten muuttumaan, niin se on lausunnolla ja toivottavasti olette siihen tutustuneet. Ja silloin kun puhutaan iäkkäistä ja kotihoidon asiakkaista, niin he eivät ole pelkästään kotihoidon asiakkaita. He käyttävät monia palveluita. Teidän jo tuossa olikin noin, että sulla oli niin kuin tämä tukipalvelut ja noin muut. Että siellä hyvässä lykyssä voi olla 10 eri ihmistä eri palveluista, jotka käy sitten niin siinä. Ja sitten on vielä terveyspalvelut ja muut, niin on tämä monikanavainen rahoitus, joka siihen vaikuttaa. Ja sitten on tietenkin, kun puhutaan ikääntyneistä ja ikäihmisten palveluiden käyttäjistä, kotihoidon palvelujen käyttäjistä, niin puhutaan muistisairaista. Et nämä meidän säännölliset palvelut on pääsääntöisesti suunnattu muistisairaille ihmisille. Ja siihen on nyt tulossa tämä itsemääräämisoikeuslaki, asiakas- ja potilaslaki, joka tällä hetkellä on lausunnoilla. Ja se tulee nimenomaan vaikuttamaan sitten muistisairaiden hoitamiseen, hoitokäytäntöihin ja siihen, että miten ihmisten itsemääräämisoikeus otetaan huomioon. Ja sitten on tietenkin tämä kärkihanke, jonka tavoitteena on tämä kotihoidon vahvistaminen kaiken kaikkiaan ja sitten omais- ja perhehoidon tukeminen, jossa tavoitteena on ollut tämmöinen ihan, että saadaan iäkkäille ja omais- ja perhehoitajille yhdenvertaisemmat, paremmin koordinoidut ja kustannusten kasvua hillitsevät palvelut. Ja just silloin, kun puhutaan kotihoidon asiakkaista, niin silloinhan on myöskin tämä maakunnallinen ikäihmisten yhteensovitettu palvelukokonaisuus erittäin tärkeä. Se on niin kuin tärkeä ajatella, että miten se meidän maakunnassa järjestetään, mutta se on myöskin niille asiakkaille itselleen sitten tärkeä. Ja sitä toimintaa ja sitä johtamista ja vastuunkantaa, jota Teija kaipaili, niin mä näkisin, että se on tämmöinen, että jos meillä on tämmöinen alueellinen asiakas- ja palveluohjaus, joka sitten hakee sitten iäkkäille niitä palveluja, niin täältä se voisi löytyä sitten myöskin se koordinaatio. Mutta, eli tämä on tämä palvelukokonaisuus, asiakas- ja palveluohjaus, toimiva kotihoito, omais- ja perhehoito, asumisen ja palvelun kehittäminen. Nämä on ne teemat, jonka ympärille tämä on rakentunut, tämä kärkihanke. Ja sitä on toteutettu näillä maakunnallisella muutosagenteilla ja kokeiluhankkeilla.
Tuossa on lista näistä meidän muutosagenteista nimineen. Ja heidän tavoitteenaan on ollut siellä maakunnissa nyt luoda nämä kirjalliset ja alueen toimijoiden hyväksymät toimintasuunnitelmat tästä iäkkäiden elämisen ja palveluiden yhdistämisessä siellä maakunnassa. Ja näitä suunnitelmia alkaakin jo valmistua ja ne tulee sitten tuonne julkisesti nähtäväksi, että mitä maakunnissa on sitten tehty. Ja tietenkin tätä työtä ei ole tehty osana vaan pelkästään kärkihanketta, vaan osana sitten tätä maakuntien sote- ja maakuntauudistusta ja pohdittu niitä paikallisia oloja. Ja tämä muutosagenttiverkosto on sitten toiminut sellaisena tiedon välittäjänä ja mahdollistajana sitten tuota ympäri Suomea. Ja nämä kokeilut, meillä on ollut tuota, neljällä teemalla nämä kokeilut. Kotihoidon kokeilut on ollut tuolla Keski-Suomessa, Pohjois-Karjalassa ja Lapissa. Ja asiakaspalveluohjausta on pohdittu Varsinais-Suomessa, Pirkanmaalla ja Kymenlaaksossa. Ja tämä omaishoidon juurruttamiskokeilut oli tuolla Essotessa, Eksotessa ja Kainuussa. Ja sitten asumisen ja palvelun kokeilu on ollut tässä muutamassa kunnassa. Porvoo on ollut siinä niin kuin vastuutahona. Ja nyt tuolla STM-sivuilla on sitten listaus. Kaikki nämä kärkihankkeen kokeilut järjestävät tämmöiset loppuseminaarit näistä omista toiminnoistaan, missä he kertovat, että mitä he ovat saaneet aikaan. Ja jos te voisitte tietysti ihan mielellään osallistua sitten näihin, jos nämä on lähellä teidän omaa maakuntaa tai omassa maakunnassa, niin sieltä tulisi nyt sitä ensikäden tietoa sit ihan niiltä ihmisiltä, jotka on niin kuin tehneet tämmöisiä isoja maakunnallisia kokeiluja. Ja ne on tuolla STM:n kärkihankkeen sivuilla sitten nämä tuota seminaarien aikataulut. Ja nyt tässä erityisesti tätä, kun puhutaan nyt tästä kotihoito on meillä teemana ja kotihoidon henkilöstö, niin nämä toimivan kotihoidon mallit, niin siinä on lähdetty liikenteeseen niin, että siinä kokeilussa on pitänyt maakunnassa pohtia, että miten toimitaan tämmöisessä akuuttitilanteessa, miten saadaan asiakkaille palvelua niin kuin vuorokauden ympäri tarvittaessa, että miten toimitaan kuntouttavasti. Mutta yksi erittäin tärkeä teema tässä oli nyt näin, että tämä henkilöstö pitää olla mukana sitten suunnittelemassa tätä kokeilua, että tämä henkilöstön osallistuminen on sitten tässä ajateltu sellaiseksi tekijäksi, jolla pystyttäisiin sitä henkilöstön hyvinvointia, sitoutumista ja sitä työn organisointia nyt uudella tavalla sitten tekemään. Ja nyt näissä kokeiluissa onkin sitten löydetty uusia tapoja tehdä töitä. Erittäin tärkeänä asiana oli se, että yritettäisiin katsoa sitä, että miten tällä erilaisella teknologialla ja digitalisaatiolla pystyttäisiin tukemaan tätä kotihoitoa. Ja nyt katsotaan tätä kuntoutusta, niin täällä on kehitetty näissä kolmessa kokeilussa erityisesti näitä kotihoitoa tukevaa kotikuntoutusta. He ovat perustaneet tällaisia kuntouttavia arviointijaksoja, joissa on sitten pystytty arvioimaan, että pystyykö tämä ihminen olemaan siellä kotona tai mitä voidaan tehdä siihen, että sitä iäkkään kuntoa voidaan parantaa. Ja sitten on vielä lisätty tämmöistä tehostettua kotikuntoutusta, mutta myöskin tällaisia erilaisia etäkuntoutuksen malleja sitten sinne koteihin. Ja tämä ympärivuorokautinen hoito on tietysti, että siihen ei niin kuin tuolla harvaan asutuilla seuduilla ei voida ehkä lähteä siihen, että yölläkin siellä kotihoito pystyy käymään ihmisten kotona. Niin tässä on kehitetty erilaisia ratkaisuja sitten, että miten sitä kotiin sitten saadaan sitä apua. Ja nythän on aika paljon, esimerkiksi nyt täällä Helsingin seudulla on tämmöisiä etäkäyntejä niin kuin lisätty. Ei pelkästään sille, että se etäkäynti on ainoa, vaan se on niin kuin kotihoidon lisänä tehdään tällaisia, että on niin kuin digitaalisia käyntejä ja siellä on pystytty niin kuin lisäämään sitten, tai vähentämään sitä työkuormaa sitten hoitajilta. Ja akuuttitilanteet on tietysti
joka myöskin vastaa tuohon 24-7, että on käytetty ensihoitoa ja yhden hoitajan yksiköitä ja palo- ja pelastuslaitosta, jotka sitten käyvät katsomassa ja tarkistamassa iäkkäiden tilannetta siellä kotona tarvittaessa. Ja sitten tämä henkilöstön osallistuminen ja johtamisen kehittäminen, niin tässä on ollut tällaisia niin kuin lähijohtamisen, kehitetty tätä lähijohtamista. On tehty osaamiskartoituksia kaikissa näissä kokeiluissa. Tietenkin tätä toiminnan ohjausta, joka saa kritiikkiä, mutta myöskin kiitosta, niin sitä on myöskin kehitetty ja siitä piti oikein hyvän esityksen tuolla kevään seminaarissa tuolta Jyväskylästä henkilö. Ja se kannattaa melkein käydä katsomassa vaikka sieltä STM-sivuilta, koska he olivat niin kuin lähteneet siitä, että ei toiminnan ohjaus itsessään riitä, vaan se tarvitsee osaamista, että miten se niin kuin toteutetaan. Ja heillä oli hyviä keinoja siihen. Ja tietenkin sitten tämä tiedon ja näytön hyödyntäminen ja pohtiminen. Ja tietenkin tässä kohtaa, nyt kun tässä tämänpäiväisessä seminaarissa ollaan nyt katsottu näitä 2015-2016 tuloksia, niin olisi äärettömän tärkeää, että me saadaan nyt tavallaan sitä vertailutietoa siitä, että missä nyt tällä hetkellä sitten mennään ja onko tämä tilanne lähtenyt menemään parempaan suuntaan esimerkiksi näissä maakunnissa, jos näitä kokeiluja on tehty. Ja toivottavasti voimme jatkaa yhteistyötä esimerkiksi Työterveyslaitoksen kanssa, jotka ovat tehneet tämmöistä laajaa selvitystä sitten näistä sairauspoissaolosta ja myöskin tästä johtamisen kokemuksesta ja näistä, että saataisiin myöskin tämä henkilöstön osuus arvioitua tämän kärkihankkeen toiminnan aikana. Ja tietenkin myöskin tähän kotihoidon asiakkuuksiin vaikuttaa se, että miten tämä asiakas- ja palveluohjaus toimii, mistä ne asiakkaat tulee ja missä vaiheessa asiakkuuteen niin kuin päädytään. Että nämä asiakas- ja palveluohjauksen kokeilut on ollut tällaisia yhden luukun yhteydenotolla toimivia toimintamalleja siten, että sieltä saa niin kuin neuvontaa ja palvelutarpeen arviointa, ohjausta palveluihin ja sitten kun tehdään nämä palvelutarpeen arvioinnit ja suunnitelmat ja toteutetaan se, niin siihen tarvitaan koordinaatiota ja seurantaa. Ja tällä me haetaan sitä, että niitä ei saataisiin aikaan sitä kustannusten säästöä sillä, että nämä palvelut eivät olisi päällekkäisiä ja että saataisiin niinku sellaiset selkeät asiakaslähtöiset palvelukokonaisuudet iäkkäille. Ja ehkä myöskin tässä kohtaa niinku pohdittua sit sitä, että kuinka paljon niitä palveluntuottajia per henkilö nyt sitten oikein siellä kotona on. Ja näiden asiakas- ja palveluohjauksen tuloksia on ehkä se, että on pystytty niin kuin pohtimaan, että mitä siellä maakunnan eri kuntien alueella niin kuin toimitaan, että saadaan sitä toimintaa yhtenäistettyä ja näitä palvelun pääsyn kriteerejä valmisteltua. Mutta myöskin pohdittu sitten sitä, että keitä ovat ne asiakasohjaajat ja mistä he niin kuin tulevat. Ja monta kertaahan se on ollut niin, että kotihoidossa on tehty paljon sitä asiakasohjausta siellä niin kuin kotihoidon työnä. Ja nyt tässä kohtaa se on sitten silleen, että se asiakasohjaus sieltä kotihoidosta siirtyisikin sitten tänne asiakasohjaukseen, jossa olisikin ne asiakasohjaajat, jotka sitten tekee sitä työtä. Niin tämä tulee myöskin muuttamaan sitten sitä kotihoidon työn sisältöä. Ja tämä tällainen asiakas- ja palveluohjaus sinällään ja paljon palveluja käyttäjien paljon palvelua käyttäviin liittyvä tämä tämmöinen asiakas- ja potilastieto, niin se edellyttää tällaista tietojärjestelmää, kehittämistyötä ja yhteisiä tietojärjestelmiä ja siihen on sitten tehty tämmöinen suunnitelma, että kuinka tällainen toteutetaan. Ja tietenkin siellä kotona asuessa on tosi tärkeää, että saa sitä omaishoitoa ja se omaishoidon asiakkaista niin kuin osa saa myöskin kotihoitoa, mikä on sitten haaste sille
kotihoidon henkilöstölle, että miten toimitaan niin kuin omaisten kanssa ja omaishoitajien kanssa. Niin tätä varten on sitten perustettu tämmöiset omais- ja perhehoidon keskustyyppisen verkostomainen toimintamalli ja kokeiltu sitten tällaisia hyviä malleja muistisairaille, päihdemielenterveyskuntoutujille ja vammaisille, etenkin tuolla Essotessa, Eksotessa ja vammaisille lapsille tuolla Essotessa, Eksotessa ja Kainuussa. Ja sinne onkin tuonne Essoteen, täällä on syyskuussa, avataan tämmöinen omais- ja perhehoidon keskus, osaamiskeskus OSSI, joka on tämmöinen monitoimijainen paikka. Ja tämän hankkeen aikana niin on erityisesti näitä omaishoitajia pystytty tukemaan sillä lailla, että kun omaishoitajat eivät ole pitäneet näitä vapaitaan, niin heille on sitten saatu näiden vapaiden aikaiseksi tämmöisiä kiertäviä perhehoitajia sinne kotiin. Ja tällaisia erilaisia maakunnallisia malleja on luotu tästä omaishoidosta ja perhehoidosta. Ja kehitetty näitä omais- ja perhehoitajien hyvinvointi- ja terveystarkastusten sisältöjä. Ja tästäkin saa löytää tuolta lisätietoa tuolta meidän sivuilta. Itse asiassa tänään juuri on Lappeenrannassa perhehoidon seminaari ja ensi kuussa on sitten tavallaan tämmöinen tämän OSSI-hankkeen yksi seminaari, jossa he nyt kertovat sitten, miten tämmöinen monitoimijainen maakunnallinen kokeiluhanke, että mitä he niin kuin saivat aikaan ja mitä he oppivat tällaisen uudenlaisen toimintamallin kautta. Sellaisen, mihin me ollaan nyt menossa sitten, jos ja kun meille tulee sitten tämä maakuntapohjainen sote-järjestäminen. No tietenkin tämä hanke on nyt olla niin kuin ihan niin kuin melko lailla viime metreillä ja tietenkin tässä täytyy nyt sitten arvioida, että miten tässä hankkeessa onnistuttiin. Niin tässä on tehty itsearviointia ja välin loppuarviointeja ja eri hankkeissa on tehty sitten tämmöisiä paikallisia selvityksiä, arviointeja ammattikorkeakoulujen ja yliopistojen kanssa. Sitten isossa ja tärkeässä roolissa on sitten tämä Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, jossa sitten nyt toistetaan sitten tämä vanhuspalvelun toimeenpanon seuranta. Nyt itse asiassa tänä vuonna, että sieltä saadaan sitten ehkä jotakin jo näyttöä siitä, että muuttuko mitään tämän 3 vuoden aikana. Ja sitten tästä omais- ja perhehoidosta saadaan tietoa sitten tuosta omasta seurannastaan. Ja sitten on nämä tilastot ja rekisterit, jotka pikkusen tulee niin kuin myöhässä silleen, että ne ei ole ihan ajantasaisia, että jos me halutaan katsoa, että miten me oikein niin kuin tässä onnistuttiin. Mutta sitten tietenkin on esimerkiksi tämä avohilmo, jota varmasti paljon siellä kotihoidossa myöskin täytetään, niin että sieltä saadaan laskettua sitten vähän tällaisia uudenlaisia indikaattoreita, että saadaan vähän parempi kuva siitä, että mitä siellä kotihoidossa nyt oikein tehdään. Ja miltä se asiakasrakenne ihan oikeasti näyttää. Ja sen lisäksi on vielä sitten tämmöinen iso ulkoinen arviointi kaikille STM5 kärkihankkeelle meneillään. Ja voi olla, että joku teistäkin joutuu niihin sitten vastaamaan sitten, että miten tämä on. Ja näistä saadaan sitten, omasta hankkeesta saadaan tämän ulkoisen arvioinnin tulokset tämän vuoden aikana ja kaikista niistä 5 kärkihankkeesta sitten ensi vuoden aikana. Eli niin siinä arvioinnissa on niin kuin tavoitteena arvioida, että kun tämä kärkihanke on ollut tämmöinen uudenlainen ohjauksen muoto, että miten siinäkaan tällaisella tavalla ollaan voitu sitten vaikuttaa tähän toimintaan alueella. Että oliko se onnistunut vaiko eikö. Ja vaikka tämä hankekausi päättyy, niin työhän ei suinkaan lopu. Että tässä on vaan se, että valtion rahoitus nyt lakkaa, mutta kun tavoitteena koko ajan on ollut se, että tehdään tällaista pysyvää muutosta ja halutaan sitten sitä tietoa viedä eteenpäin maakuntiin, niin totta kai tämä työ jatkuu sitten siellä maakunnissa ja sitä sitten seurataan. Seurataan sitten varmaan tuonne vuoteen 2029 asti, että mikä tässä nyt
oli tämä muutoksen suunta. Jos ihan muutaman yhteenveton sanasen sanoisin tästä näin, niin kyllä se niin on, että me ollaan matkalla ihan oikeaan suuntaan. Kyllä se kotihoito on tärkeä, meidän täytyy vaan keksiä ne oikeat tavat sitten toteuttaa sitä kotihoitoa. Ja mun mielestä se on aika iso, silleenkin iso haaste, että kotihoidon asiakkaat on osin tyytyväisiä, osin tyytymättömiä. Henkilöstö on osin tyytyväinen, osin tyytymätön, että pystyy niin kuin löytämään ne parhaat mallit. Mutta myöskin pitäen koko ajan sen mielessä, että ikääntyminen on tosi iso juttu ja meidän pitää se niin kuin kaikessa yhteiskunnan toiminnassa ottaa huomioon. Ja nyt tämä ilmastonmuutos ja nämä kesän helteet oli nyt niin kuin yksi esimerkki siitä, että tämä on semmoinen juttu, että tämä pitää ottaa niin kuin vakavasti niin kuin monellakin eri taholla. Ja tämä osallisuuden esillä pitäminen, se, että kuullaan niitä ihmisiä, mitä he niin kuin haluaa, kuullaan henkilöstöä, mitä henkilöstö haluaa, ja että pystyy niin kuin vaikuttamaan niihin palveluihin. Mutta myöskin tämä digitalisaatio ja teknologia, niin kyllä sieltä varmasti voi löytyä myöskin sitä oppia ja ojennusta niin kuin jatkoa varten. Ja sitten kun puhutaan niin kuin kotihoidosta ja omaishoidosta, niin mä vaan haluan painottaa sitä, että asiakaslähtöisyys on hirveän tärkeää, mutta myöskin sitä, että katsotaan niitä asiakasperheitä kokonaisuutena, ei pelkästään sitä asiakasta. Ja sitten myöskin se, että mitä tämä asiakasohjaus voi tuoda. Ennaltaehkäisy ja kuntoutus on tosi tärkeitä ja ennaltaehkäisy alkaa huomattavasti ennen kuin me ollaan ikääntyneitä, että se alkaa sieltä varmastikin jo 50-vuotiaista eteenpäin. Ja on todella tärkeää, että me osallistetaan henkilöstö ja annetaan se mahdollisuus vaikuttaa niihin palveluihin, että se on toi Timon esille nostama, että se mitoitus ei välttämättä ole se oikea asia, mutta tavallaan se, että ne vaikutusmahdollisuudet voi kuitenkin olla se, että siellä on varmasti paljon asoamista, joka kannattaa ottaa huomioon, mutta se myöskin tarkoittaa sitä, että sekä johtamisen on muututtava, se sellainen monitoimijaisuus siellä kotihoidossa. Et se on sellainen iso juttu, joka pitää ottaa huomioon tässä. Plus se, että kun tulee valinnan vapaus, niin sitten se vielä niin kuin muuttaa tätä systeemiä vähän erilaiseksi. Ja se, että mistä nyt tämänkin päivän lehdissä oli noita juttuja näistä ulkoiluttamisista kotihoidon asiakkaiden ulkoiluttamisesta, iäkkäiden kanssa erilaisten asioiden tekemisestä, on se, että pitää pohtia myöskin sitä, että miten me saadaan sitä muuta toimijaa sinne kotihoitoon mukaan. Että kaikki ei ole kotihoidon henkilöstön omalla vastuulla. Ja silleen mä ajattelen, että silleen me ollaan menossa kohti parempaa tulevaisuutta. Kiitos. No niin, kiitoksia Anja. Mitäs tämä herättäisi kommentteja? Sieltä mä tuotan mekin, kun täällä on tuo. Kiitos. Mä oon kotihoitopäällikkö Jaana Nummiokin täältä Helsingistä ja kiitos kaikista puheenvuoroista. Tosi kiinnostavaa kaikkia. Teijakaan ei saanut ärsytettyä. Pohdin semmoista, kun nyt me kaikista tulokulmista mietitään sitä kotihoitoa, mutta jos te mietitte, että te menette sairaalaan leikkaukseen, niin meitähän valmennetaan jotenkin jokaista sinne. Miten meitä valmennetaan siihen, että meille tulee kotihoito kotiin? Ei mitenkään. Pitäisikö meidän valmentaa meitä itseämme, mutta niitä meidän asiakasperheitä myös siihen, että tämä on se tapahtuma, kun sulle tulee
tämän värinen tai tämän kokoinen, on se mies tai nainen, hoitamaan, niin mitä se edellyttää siltä kodilta, omaisilta ja multa itseltä, jos mä oon asiakas? Niin se on aika raaka totuus sille meidän lähihoitajalle, sairaanhoitajalle, en luettele nyt kaikkia, jotka menee sinne koteihin, kun ei siellä olla valmiita siihen, että outo ihminen tulee. Eli ollaan valmiita kyllä kritisoimaan. Ja mä ymmärrän tuon teidän kommentin, että siinä kohtaa, kun tehtiin raita, niin ei kuunneltu, kysyttiin sinulta. Koska ne käyttäytymissäännöt sille hoitajalle on tosi vaikeita ja ne on jokaisessa kodissa varmaan erilaisia. Että me voitaisiin lähteä vähän sinne suuntaan. Vaikka meillä on asiakastyytyväisyyskyselyjä, niin ei ne auta, kun se tapahtuma on jo ohi. Ei muuta. Kommentoiko Anni? Joo, mutta tämähän oli minusta ihan niin kuin hyvä idea silleen, että kun mä istuin tuolla penkissä, niin mä mietin, että kuinka paljon näihin kaikkiin nyt itse asiassa vaikuttaa se, että odotukset voi olla ihan väärät. Ja tämä, että jos niin kuin tietää, että tätä se on ja tätä ja niin kuin tavallaan valmiina, niin sehän niin kuin vaikuttaa myöskin niihin odotuksiin, että ne odotukset olisi jollakin tavalla realistisia. Et sille ihan hyvä idea. Okei, muita kommentteja? Hei, mä oon Liina Vanarskot tuolta Jyväskylän yliopistosta ja oon ollut mukana tekemässä semmoista Nordcare-tutkimusta, mihin tässä viitattiinkin Timo Sinervon puheenvuoron alussa. Ja nyt ihan tämä viimeisin kommentti herätti mut siihen, että haluan tuoda esiin, että tuossa siinä meidän tutkimuksessa kotihoitoon liittyen tuli esiin myös se yllättävä asia, tai minua yllättävä asia, että kotihoidon työntekijät kohtaa paljon niin kuin väkivaltaa. Sitä siis ei väkivaltaa välttämättä niin kuin itse väkivaltaa, mutta sen he niin kuin pelkäävät sitä ja kokevat uhkaavia tilanteita. Ja se on Suomessa paljon yleisempää kuin muissa Pohjoismaissa. Ja tuli mieleen tästä, että valmennetaanko me ihmisiä siihen, että mitä tapahtuu, kun heidän kotiinsa tulee kotihoidon työntekijä, mitä se on. Mutta sitten se, että tässä on niin paljon ajatuksia tietysti ylipäätään nyt tänään tullut ja aikaisemminkin tähän kotihoitoon liittyen, että mitä me voidaan niin kuin tehdä sen eteen, että kotihoidon työntekijät voisivat hyvin, eivätkä haluaisi vaihtaa työpaikkaa tai ajattelisi, että eivät jaksa tässä enää. Mutta mitä kaikkea siellä kodeissa tapahtuu, mistä me ei oikein tiedetä? Esimerkiksi tämä väkivallan uhka tai se, että kotihoidon työntekijät saa paljon osakseen arvostelua ja kritiikkiä, jonka he kokevat kohtuuttomaksi ja muuta. Että tässä on monta puolta. Joo, haasteellista on. Tuohon väkivaltakysymykseen, niin mä en tiedä onko ulkona vielä, mutta siellä ainakin oli. Meillä on tämmöinen tutkimuksesta tiiviisti nimenomaan näihin väkivaltakokemuksiin liittyen ja se löytyy sitten tuota netistä myöskin. Eli www.thl.fi kautta hela, niin sieltä löytyy pari kappaletta näitä tutkimuksesta tiiviisti. Ja itse asiassa sehän oli niin päin, että laitoshoidossa tämä on todella yleistä, nämä väkivallan kokemukset, mutta sitten tietysti kotihoidossa joku kuvasi sitä aika raadallisesti, että jos sä menet 30 kilometrin päähän johonkin maatilalle ja olet sitten siellä yksin jonkun humaltuneen ikäihmisen, oli mies tai nainen kanssa, niin sieltä ei tietysti edes pääse mihinkään pakoon. Et laitoshoidossa on, tai palveluasumassa siellä on sitten se työyhteisö kuitenkin tukena. Mutta siellä oli kysymys. Joo. Kiitos Anja, otit hyvin esille sen henkilökunnan kuulemisen ja tämä on yksi asia, mikä mulle tulee aika usein, se ristiriita sen suhteen, että työntekijät kokevat, että he ovat hyvin kuormittuneita, mutta prosentit, voi että, ne ei ole nyt 60 kuitenkaan. Sitten niin kuin he jäävät miettimään sitä, että mitä mun olisi vielä pitänyt tehdä, kun mä oon ihan loppu, mä oon ihan uupunut, mä oon jäämässä kohta melkein sairaslomalle, mutta prosentit ei vaan nyt kohtaa. Mä tapasin yhden
erittäin viisaan perusturvajohtajan eräässä kunnassa, ja hän oli jäänyt oikein pohtimaan tätä, että no mihin se 2 tuntia nyt on kadonnut. Ja palastellut ne kotihoidon työpäivät ja huomannut, että 1 5 minuuttia meni tonne, 1 10 minuuttia menikin enemmän yhdelle käynnille, ja se 2 tuntia oli kadonnut sinne työpäivään. Ja tämä oli mieletön helpotus niille työntekijöille, kun heillä ei ollut enää sitä syyllisyyden tuskaa siitä, että minä olen nyt varastanut itselleni, ollut jossain tiettymällä teillä, niin kuin joskus oli ehkä annettu ymmärtää. Niin, se välitön asiakastyö ja sen mittaaminen, niin se on tietysti haaste, mutta onhan se tietysti, se on niin kuin hyvä tavoite silleen, että asiakkaat saisivat sen, mitä heille siellä asiakas- ja palvelusuunnitelmissa on sitten luvattu, että tämä on semmoinen, tämä vaatii vaan työtä ja pohtimista. Okei, kello rupeaa olemaan puoli, joten mennään lähemmäksi käytännön tasoa. Elikkä kotihoidon ohjaaja Mari Salonen kertoo meille Vuosaari-mallista. No, sä varmaan kerrot tarkemmin työstä ja muusta. Joo, kiitos. Elikkä olen Mari Salonen ja Vuosaaren kotihoidosta Helsingin kaupungilta, ja tämän syksyn nyt virkavapaalla siitä omasta työstäni ja Apotin kouluttajana. Mutta miksi sitten, mikä on niin kuin voiman tausta? Eli 2014 Etelän palvelualueelta otettiin yhteyttä ja lähdettiin etsimään niin kotihoidon aluetta, joka olisi kiinnostunut miettimään, että kuinka voisi hyödyntää tiivistettyä työaikaa. Eli Ruotsissa oli kokeiltu tämmöistä 3+3 mallia. 3 päivää töitä ja 3 päivää vapaata. Ja tiivistetyn työajan kokeiluja oli ympäri maailmaa tehty, eli tuommoisia 12 tunnin työpäiviä kokeiltu hoitoalalla. Ja se ei nyt sitten tietenkään täällä Suomessa se 12 tunnin työpäivä ajatus mennyt läpi, mutta lähdettiin miettimään, että voisiko kuitenkin pidemmällä työpäivän suunnittelulla ja paremmilla vapailla saada niin tuettua henkilöstön hyvinvointia. Ja heti alussa tuli selväksi, että jos me pidennetään työpäiviä niin aamu- kuin iltavuoroa, niin siinä päällekkäinen työaika lisääntyy. Ja tällöin ei voi puhua pelkästä työvuoron suunnittelun muutoksesta, vaan silloin koko asiakastyökin pitää suunnitella uudestaan. Ja sitten lähdettiin hankkeeseen mukaan, ja hankeaika näkyy tuossa ruudussa. Ja tämän jälkeen niin sen hankkeen ajalta niin oli niin hyvät kokemukset, että saimme jatkaa, ja sen jälkeen olemme toimineet niin tällä lailla Vuosaaressa. Ja tavoitteena oli, yksi tavoitteista oli henkilöstön hyvinvoinnin edistäminen. Elikkä, koska työ on pääsääntöisesti epäsäännöllistä jaksotyötä, niin siellä on niitä pitkiä työputkia ja lyhkäisiä 1 päivän vapaita. Ja ne kuormittaa työntekijöitä. Silti me eletään sitä aikaa, että meidän pitää varautua niin palveluntarpeen kasvuun. Ja aina pistetään nämä tuotannolliset tavoitteet niin ristiriitaan sen laadun kanssa. Laitetaan ne vastakkain. Ja meidän alueella sitten kokemus kuitenkin kertoi niin kuin tämän hankkeen aikanakin jo, että ne ei välttämättä ole vastakkain. No, tästä työvuorosuunnittelusta ensimmäiseksi. Eli siinä on nyt mallina tämmöinen 6 viikon rytmitys 1 hoitajalta. Eli tarkoituksena oli sitten, että pääsääntöisesti tehdään 2-4 päivää töitä, ja aina on vähintään se 2 vapaata. Sitten työvuorosuunnittelussa siinä 6. viikossa toistuu se, että jossain on 4 päivän vapaa tai sitten 2-3 päivän vapaata.
Eli 9 tunnin työpäivä synnyttää kaksi vapaapäivää enemmän 3 viikkoa kuin normityövuorosuunnittelussa. Ja nyt jos me kuvitellaan, että tuo 6 viikkoa tuossa on vaikka Maijan niin suunnittelu, niin Maijan ensimmäinen 3 viikkoa on siellä ylhäällä. Ja 3 viikon jälkeen KV-tessin mukaisesti niin tasoitetaan tunnit. Sen jälkeen Maijalla alkaa uusi 3 viikkoa. Ja sitten kun se päättyy tuolla, niin kuin näette, niin 2 vapaapäivää, niin Maijan työvuorosuunnittelu sitten 3. työvuorolistassa alkaa siitä ensimmäisestä rivistä. Eli siellä on se hänen 4 vapaatansa. Ja koska hänellä on ne kiertävät listat, niin se helpottaa niin henkilökohtaisen elämän suunnittelua. Ja nämä henkilökohtaiset kiertävät listat, niin ne ei poista sitä, etteikö henkilöstö saisi edelleenkin toivoa työvuoroja tai tehdä vaihtoja. Tämän tyyppinen työvuorosuunnittelu, mikä toteutetaan Titaniaa sinne kiertäviin listoihin, niin helpottaa esimiehen työtä. Eli esimiehenä mä pystyn painamaan nappia ja mä saan niin koko tämmöisen pohjasuunnitelman esille. Mä printtaan sen ulos, vien tiimiin, tiimi tekee vaihtoja siellä keskenään, vaihtaa työvuoroja. Ja sitten mä vaan otan sen sieltä vähän ennen kuin listat pitää olla seinällä. Ja mulla ei kauaa mene, kun mä olen tehnyt niin tämän työvuorosuunnitelman, niin sen pohjalta, mitä he on vaihtoi tehnyt ja tasoittanut tunnit. No, sen lisäksi, että se helpottaa esimiestä, niin se tosiaan helpottaa myös sitten työntekijöitä. Tuossa työpäivän pituudesta vielä, niin ensimmäinen 1,5 vuotta hankkeen aikana me kokeiltiin kotihoidosta 10 tuntia. Ja kotihoidossa niin se viimeinen tunti niin osoittautui tyhjäkäynniksi. Eli kello 16-17, niin koska se on kuitenkin aika käyntiperustaista siellä kentällä se työ, niin kukaan ei enää jaksa siinä vaiheessa niin keskittyä tekemään palvelu- ja hoitosuunnitelmien muutoksia tai raita, vaan se oli, me koettiin, että se on tyhjäkäyntiä ja me luovuttiin siitä 1,5 vuoden jälkeen hankkeessa. Ja sen jälkeen todettiin, että 9 tuntia on sopiva kotihoitoa. No kokemus sitten, henkilöstön kokemus, niin se oman vapaa-ajan suunnittelu tosiaan helpottuu, koska sä tiedät niin eteenpäin niitä sinun työvuoroja hyvinkin pitkälle. Lisäksi, että tietää niitä työvuoroja pidemmälle, niin niitä vapaapäiviä tosiaan syntyy muutama enemmän sinne. Ja tällöin ei tarvi niin muuta kuin jos itse sitten aiheuttaa sen, että omilla vaihdoillaan siihen kyseiseen listaan tekee sen että siellä nyt yhdessä listassa on 1 päivän vapaa, niin sitten sinulla kuitenkin pohjalistalla seuraavassa listassa taas ei ole niitä. Riittävä palautuminen on mahdollista työpäivän aikana. Eli kotihoito, no Helsingissä kotihoitohan on alkanut työpäivänsä 7.30 ja pääsääntöisesti. Mutta sen, mitä mä olen nyt keskustellut vähän ympäri Suomen, niin aika monessa kotihoidossa se työpäivä aloitetaan jo 7:00. Ja se tarkoittaa sitä, että pääsee aikaisemmin sinne käynneille ja se aamukiire pikkasen helpottaa siinä. Sitten se, että se työpäivä päättyy vasta siellä 16 korvilla, niin on merkinnyt sitä, että henkilöstö on oppinut pitämään sen lounastaukonsa siellä. Eli he syö ja pitävät tauon ja lähtevät sitten uudestaan liikenteeseen vähän eri voimissa kuin mitä ennen. Eli ennen kotihoidon ongelma oli se, että oli kiire aamukäynneille, ne vähän veny, jätettiin pois se lounastauko, tehtiin ne iltapäiväkäynnit vähän putkeen, että päästään mahdollisimman äkkiä toimistolle kirjaa ja tekee sieltä kentältä syntyneitä töitä. Ja se ei ollut asiakkaillekaan hyvä, koska asiakaskäynnit saattoi toteutua niin, että aamukäynti oli 11 ja päiväkäynti 1. Eli se, että iltapäivässä on myös sitä aikaa, niin se tarkoittaa nykyään sitä, että henkilöstö on siellä kentällä pidempään. Tulee vasta 15
tai 15 jälkeen sitten takaisin toimistolle. Ja se on se, että se on luonut sitä kiireettömyyttä sinne iltapäivään myös. Eli kotihoidon aamut ja ilta, sanotaan kello 19-21, niin ne on edelleen kiireisiä meillä. Niihin on vaikea vaikuttaa, koska meidän asiakaskunta on niin paljon vaativampaa ja heidän avun tarpeensa on ihan erilaista kuin joku 10 vuotta sitten. Eli siellä aamussa on niitä asiakkaita, jotka pitää auttaa sängystä ylös ja WC-avut antaa ja katsoa, että lääkkeet otetaan suuhun asti. No, meillä ei ole varallaoloa. Senkin olen huomannut, että pääkaupunkiseudulla näyttää varallaolo vielä aika hyvin olevan, mutta että aika monessa paikkaa siitä on luovuttu. Mutta varallaoloa ei tarvita, koska henkilöstö jakaantuu viikolle tasaisemmin. Eli meidän viikonloppu ei ole, se ei poikkea siitä arkimiehityksestä kuin sanotaan yhdellä. Eli jos me arjessa tarvitaan 7, niin viikonlopussa on 6 aamuvuorossa. Tai jos arjessa tarvitaan 8, niin viikonlopussa on ollut 7 viikonlopussa. Eli hyvin pitkään on kuitenkin menty, vaikka meidän asiakasaines on muuttunut, niin sillä, että ne viikonloput on vähän keinotekoisesti vedetty liian pienellä miehityksellä. Ja tästä kerroinkin, että nämä toiveet ja vuorojen vaihdot on edelleen mahdollisia. No, asiakastyön suunnittelu. No, tavoitteena on, että sinne luodaan kiireettömiä hetkiä. Eli aamut on edelleen kiireisiä, mutta päästään kuitenkin sinne tauolle ja tauon jälkeen pystytään hoitamaan kiireettömämmin niitä iltapäiväkäyntejä. Eli tärkeää on ollut aikakriittisten käyntien miettiminen. Eli aamussa ei ole mitään, mikä sinne ei kuulu. Mitä ei ole pakko tehdä aamussa, niin se on sieltä pois. Se hoidetaan iltapäivässä. Eli kaikki suihkut, haavahoidot, kertaviikkoiset käynnit, ne on iltapäivässä. Ja tällöin myös Helsingissä käytössä olevat liikkumissopimukset, eli tämä kuntouttava työhön tähtäävät sopimukset, joilla jollain lailla yritetään parantaa asiakkaan fyysistä toimintakykyä, niin ne toteutuu nykyään paremmin siellä iltapäivässä. Ne oli niitä, mistä ehkä tingattiin sitten, jos oli kiire tai sairaspoissaoloja. Ja nyt meidän alueella ei ole tarvinnut näistä asioista tinkiä niin tämän voimahankkeen jälkeenkään. Eli ne pystytään toteuttamaan eri lailla. Samalla sitten semmoiset ylimääräiset hetket. Eli pystytään miettimään, että tälle asiakkaalle olisi tärkeää, että hän pääsisi kampaajalla käymään. Niin se pystytään järjestämään. Tai että nyt kesäaikaan niin me saadaan myös asiakkaat ulos, niin me pystytään toteuttamaan sitä ulkoilua. Siellä pystytään toteuttamaan ylimääräisiä kauppareissuja, että nyt on paitulit loppu, että nyt lähdetään asiakkaan kanssa hoitamaan niitä asioita. Ja jotta ei siitä syntyisi liian ruusuista kuvaa, niin mietitään niin kuin vaikka yhden hoitajan kautta, yhden hoitajan viikkoa. Niin eihän joka iltapäivä välttämättä tee ylimääräisiä retkiä ulos tai kampaajalle, mutta hän voi sen viikon aikana miettiä, että mitä käyntejä mulla on tänään, ja mun oma asiakas tarvitsisi sitä, tätä, tai ehkä hänen kanssaan olisi kiva mennä joku päivä. Niin sen pystyy tavallaan sen viikon aikana, niin hoitaja pystyy käyttämään omaa luovuuttaan, eikä vaan niitä käyntilistoja käymään läpi. No, tärkeää sen asiakastyön kannalta oli aikakriittisten käyntien määrittäminen ja sitten sen kello 12 ja 18 välillä suoritettavan työn niin uudelleensuunnittelu. Ja tämä oli semmoinen prosessi, se ei tapahtunut hetkessä. Et ensimmäisen vuoden, kun
tulosta vertailtiin, että paljonko meillä oli iltapäiväkäyntejä. Ja verrattiin sitten seuraavana vuonna samalta ajalta, niin se oli noussut. Eli mikään ei synny niin kuin hetkessä, eli hoitajat ei opi käyttää omaa päiväänsä sormia napsauttamalla. Ei opi luottaa siihen, että minä kykenen pitämään sen lounastaukoni. Minä pystyn suoriutumaan niistä tehtävistä, mitä minulla kertyy sen päivän aikana, vaikka minä tulisin toimistolle kello 15 jälkeen. Niin siinä on riittävä aika silti niin tehdä jotakin kirjauksia tai keskustella sairaanhoitajan kanssa jostain lääkityksistä. Eli se luotto siihen työpäivän riittävyyteen niin kasvoi hissun kissun. Samoin sitten niin kun mietitään sitä, että kuinka mä osaan ottaa niin kuin vastuun ja vastuu kannetaan kyllä, mutta että kuinka mä uskallan käyttää omaa luovuuttani ja miettiä jonkun asiakkaan kannalta jotakin muuta ohjelmaa sinne viikkoon, niin sekin kasvoi hissun kissun. Ja tästä ehkä kyse, kun puhutaan asiakastyön rikastamisesta, niin sitä alkoi tapahtua hiljalleen ja sitä alkoi tapahtua niin, että henkilöstö ei enää puhunut, että kun meillä on niin kiire, vaan se puhe muuttui siellä tiimissä, että meillä on mahdollisuus. Minä kerkisin tekemään sitä. Aha, mä kerron, että mä ostin berliinimunkit ja join kahvit asiakkaan kanssa. Toinen kertoo lakanensa kynnet. Se muutos tapahtui hissuun kissuun, niin sitä myöten, miten hoitajat puhuu sitten iltapäivisin heidän työpäivästään. Ja nimenomaan tämä viimeinen, että se ei ole pelkkä vaikutus asiakastyön laatuun, vaan se vaikuttaa myös siihen hoitajien työn mielekkyyteen. No sitten, eli henkilöstön nämä vuodet on tuonut esille, että henkilöstön vaihtuvuus on meidän alueella vähentynyt. Mulla on ollut Vuosaari ykkösellä haku, rekryilmoitus viimeksi ulkopuolelle vuonna 2016. Ja kuinka moni kotihoito voi sanoa, että on ollut suurin piirtein omavarainen sen henkilöstön kanssa, että siellä aina joku opiskelija tai kesäsijainen on odottamassa saavansa jäädä. Sairastaminen on vähentynyt, eli Vuosaari ykkönen ei ollut sitten niitä ihan sairastavampia alueita edes siinä vaiheessa, kun lähdettiin hankkeeseen, mutta yli 5% se sairauspoissaoloprosentti oli silloin. Ja vuonna 2007 niin täyden palkan sairauspoissaolot oli 3,3%. Et joka vuosi se on pikkasen laskenut. Mä en usko, että se enää noista lukemista laskee, mutta että on saavutettu sitä sairauspoissaolojen vähentymistä. Sen lisäksi niin jo hankkeen aikana ja hankkeen jälkeenkin on muutamia seurantoja yritetty tehdä vaihtuvissa tilanteissa ja niin suhteellisen kustannusneutraaliksi nimenomaan näiden sairastamisen vuoksi niin on laskettu tämä voima. Koska tässähän lisääntyy ilta- ja viikonloppukorvaukset, mutta kun laskettiin silloin ensimmäisenä vuonna, niin kyse oli ensimmäinen vuosi 2015-2016 välillä, kun oltiin hankkeessa, niin sitä verrattiin vuoteen 2014, niin nämä lisät nousivat vain 15 000 euroa. Niin se on saavutettavissa kyllä. Se säästö saadaan muualta kyllä. No, työhallinnan tunne on noussut, vaikka käynti- ja asiakasmäärät on kasvanut. Eli moni kysyy, kun puhutaan voimasta, että saitteko te ylimääräisiä vakansseja, kun te lähditte tähän? Ei saatu, vaan me lähdettiin ihan sillä vakanssimäärällä, mikä meillä silloin oli. Eli 2015 alussa lähdettiin hankkeeseen ja 2016 saatiin ensimmäinen vakanssi ja se liittyi siihen, että meidän alueella oli kasvua. Mutta se kasvu oli niin merkittävä, että
2014 käyntimäärä vuodessa alueella oli joku 36 000 ja rapiat. Ja sitten 2016 oli huippuvuosi, niin se oli yli 45 000. Ja tämä tehtiin siis samalla vakanssimäärällä. Ja asiakasmäärä kasvoi jostain 180-230 vuodessa asiakkaat. Ja sitten silti tästä kasvusta huolimatta, niin kuin kuntakymppi, eli työhyvinvointiin liittyvä kysely kun tehtiin, niin ne tulokset näytti, että 16,9% niin meidän alueella oli parantunut työhallinnan tunne. Eli tämä on silleen tärkeää ymmärtää, että samaan aikaan tapahtui paljon kasvua, mutta kun asiat suunniteltiin ja organisoitiin paremmin, niin silti henkilöstö koki, että työhallinnan tunne parani. Ja ilmapiiri. Ilmapiiri on loistava. Eli siellä on nähtävissä kaikkea hyvää, mitä hyvää ilmapiiriin liittyy. Toisen auttamista ja tukemista ja jaksamista ja työn imua. No mitä sitten on tutkittu, niin täällä on tämä tutkimuksia ja raportteja siitä hankkeen ajalta, Maria Kristesse ja Arja Peiponen. Ja sitten Salla Hyytiäinen teki hankkeenille gradun siitä, mitä tapahtui niin kuin siinä hankkeen aikana, niin mitä siinä prosessissa tapahtui. No sitten vielä, elikkä tässä on mun mielestä hyvin kiteytetty Jari Hakasen työimua kuvaava asia, eli mun mielestä tuossa kiteytyy se, mitä me tehtiin. Mitoituksia kotihoidossa pitää edelleen seurata, eli ei voimaa ole ihan kaikkeen vastaus. Johtamista pitää tukea, tiimien itseohjautuvuutta pitää tukea. Se syntyy minun mielestä hyvin pitkälle semmoisissa olosuhteissa, mitä meillä oli. Minulla oli itseohjautuva tiimi. Meillä on paljon asioita, minkä kehittämistä pitää edelleen jatkaa. Mutta minun mielestä on semmoinen mahdollisuus, mitä ei kannattaisi jättää käyttämäti. Eli jos siellä on nyt henkilöstö, joka on ollut lähes 100%, 0-3 henkilöä ei ole ollut näinä vuosina niin ottanut osaa tähän voimanmukaiseen työvuorosuunnitteluun, vaan heille mä oon tehnyt normaalityöajan puitteissuunnittelun. Niin minun mielestä osoittaa kuitenkin, että kannattaa lähteä kokeilemaan. Kiitos. Tomi, sen, että siis jotakin on mahdollista tehdä, kun tuo Tuulikin kanssa tuossa maalaatiin aika ei niin mukavia kuvia kotihoidon kehityksestä, niin nyt taas ottaa sen, nyt nousee käsiä, ole hyvä, Manasu. Joo, kiitos hienosta, hyvästä esityksestä. Olen Kirkkonummelta Tiina Palanen, esimies kotihoidosta, ja lähinnä kiinnostaa se, että millä resurssi porukalla tehtiin siinä alussa ja miten se kuinka moni oli siinä mukana niin kuin henkilöstöstä. Eli henkilöstöstä on ollut mukana koko ajan niin 0-3 ei ole ollut mukana ja vakanssimäärä on vaihdellut 21-22. Eli nyt oikeastaan tärkeintä on, että jos on hirvittävän pieni yksikkö, puhutaan nyt jostain alle 15 ehkä, niin sitten voi olla vaikeaa levittää sitä henkilöstöä tasaisesti koko viikolle. Sitten pitää vähän
varmasti muokkailla. Mutta jos se, mitä suurempi se henkilöstömäärä on, niin sitä vähemmän huolta siitä, etteikö sitä työvuorosuunnittelua pystyisi tekemään. Ja kaikkien ei tarvitse osallistua, se ei ole niin kuin edellytys, mutta toivottavaa on, että mahdollisimman moni, jotta sitä työtäkin voidaan suunnitella eri lailla. Silloin saadaan se koko voitto sieltä kerättyä, eli myös se asiakastyöhön vaikuttaminen. Ei, tässä oli seuraava. Kiitoksia. Annukka Kuismin Kanta-Hämeestä. Oikein erinomainen ja käytännönläheinen esitys. Jäin odottamaankin tätä, että mitä kerrot siitä, että miten sitten niin kun tämä malli vastasi sitten tavallaan sen asiakastarpeen kasvuun ja asiakasmäärän kasvuun. Teittekö te sitten, kun te myös sen työn sisällön jaottelitte uudella tavalla, niin teittekö te siinä muutoksia siihen teidän tapaanne allokoida esimerkiksi sitten sitä aikaa suhteessa niihin käyntisisältöihin, vai onko se säilynyt samanlaisena? No, hetkinen, jonkun verran. Ja varmaan sitten ajan kanssa. Et ensin sitä oli ehkä vähän vaikea nähdäkään, että teki varmasti ensimmäisen vuoden aika lailla samalla lailla. Ja sitten niin kuin hissun kissun se ajattelu muuttuu asiakaslähtöisemmäksi kaiken kaikkiaan. Eli tällä hetkellä meillä saattaa olla suihku kello 16-18 välillä sen takia, että se muistisairas asiakas ei aikaisemmin lähes suihkuu. Eli me pystyttiin irrottautumaan semmoisista asioista, mitkä oli aikaisemmin ollut jotenkin niin, että näinhän aina on tehty. Ja niin käyntien niin kuin ajoittaminen, että missä ne käynnit on. Viikonloppuna suihkutetaan, iltavuoro aloittaa suihkuttamalla. Samoin sitten nimenomaan käyntiajat niin kuin asiakaslähtöisemmin, niin varmasti pystytty niin kuin sitä niin kuin pikkuhiljaa niin parantamaan sitä ajattelua. Okei, tuolla takana mä vien. Kiitos esityksestä. Mua kiinnostaa vähän toi ammattiryhmät. Eli lähihoitaja, sairaanhoitaja, mikä suhde heillä oli tuossa sun alueella? Ja sitten myöskin se, että oliko teillä minkälainen asiakaslaskutuksen muoto, aikaperusteinen vai käyntiperusteinen? Eli kaksi asiaa, mitkä pitää muistaa, niin nyt vastaan sinulle, mutta myös se, että en unohda sanoa. Eli Helsingissä ei ole yleistyöaika, vaan jaksotyöaika. Mikä merkit nyt, kun puhutaan muuallekin kuin Helsinkiin. Ja sitten kuukausimaksu, eli ei käyntimaksu perustaa. Ne tietysti on käyntimaksuja, mutta tilapäisillä asiakkailla. Ja sitten kolmas sinun kysymys oli, joo. Eli alussa minulla oli 4 sairaanhoitajaa ja loput lähihoitajia, 1 kotiavustaja. Tällä hetkellä niin palvelun tarpeen arvioinnin yksikön perustamisen jälkeen niin sinne siirtyy 1 sairaanhoitaja vakanssi. Sairaanhoitajat hyvin pitkälle olivat tekemässä tätä työtä vastuuhoitajien kanssa, kun mietittiin käyntejä ja aikakriittisiä käyntejä ja käyntien uudelleen sijoittamista ja muuta. Että he otti paljon vastuuta siinä. Ja siellä vielä. Markus Mäkinen, tutkija VTT:ltä, niin minua jäi kiinnostamaan tuo, että saatiko sitä kiireetöntä asiakasaikaa sillä, että siis siirrettiin niitä ei-aikakriittisiä käyntejä pois siitä aamuruuhkasta, vai sillä, että siirrettiin tähän 9 tunnin työpäivään, koska sehän monessa paikassa on tuo aikakriittisten käyntien siirtäminen havaittu olevan hyvä tapa. Että mikä sun näkemys on, että onko toi niin kuin nimenomaan tämä uudelleen organisoin tähän, niin kuin, tähän työntekijärytmiin se juttu vai se aikakriittisyys? Molemmat. Eli nyt sieltä aamusta poistettiin kaikki semmoinen, mikä kuormittaisi aamua. Ja sitten iltapäivää siirrettiin niitä asioita, että jos aikaisemmin nyt ollaan aamulla suihkutettu, niin nythän se tuntuu jälkikäteen jo aivan päättömältä, että miksi siellä kiireessä on suihkutettu. Nyt se suihku voidaan tehdä siellä iltapäivässä rauhassa. Mutta myös sitten se, että sinne iltapäivään tuli se tunti lisää työaikaa, niin sinulla ei ole niin kiire sieltä pois, kun että jos se työpäivä päättyisi 15.15, niin johan sieltä pitää sieltä kentältä lähteä pois sinne toimistolle päin, koska aina on. Eli molemmat, joo. Onko se niin kuin
käytännössä saatu tällä niin muutoksella siirrettyä sitä niin kuin toimistolla ollutta lukkoaikaa sitten sinne kiireettömän asiakastyöhön sitten? No sitä lupuaikaa ei ehkä niin hirveästi ollut. Siellä oli tyhjä käyntiä siellä iltapäivässä, mutta se saatiin pois. Mutta se, että se työpäivä päättyi niin aikaisin, niin sä jouduit aika kiireellä aikaisemmin pistää tehden ne iltapäiväkäynnit sieltä pois ja sitten hoitaa ne toimistolla äkkiä ne asiat, jos työpäivä päättyy jo 15.15. Ja se aiheutti sinne iltapäivää kiirettä. Ja vaikka ne aikakriittiset käynnit olisi siirretty sinne iltapäivää, niin ilman sitä tuntia, niin mä sanon, että se ei ehkä tunnu ja toteudu samalla lailla kuin mitä se nyt toteutuu meillä. Anne Heikkilä Kouvolasta. Kiinnostaisi ne iltavuorot. Puhuit, että aamuvuorossa oli tietty määrä ihmisiä, mutta miten iltavuorot? Oliko ne iltavuorossa saman verran kuin aamuvuoroissa? Joo, no 21 vakanssilla iltavuoroihin ei lisätty henkilöstöä. Et se oli kyllä, mutta mä tiedän, että on alueet, jotka on aloittanut voiman, ketkä on pystynyt niin kuin iltavuoroa vähän miettimään myös niin kuin miehityksen kannalta paremmin, mutta heillä on enemmän vakansseja. Mutta tietysti on enemmän iltakäyntejäkin, mutta siellä se on pystytty. Mutta meillä se on se kolme henkeä ollut iltavuorossa meidän alueella. Ja iltavuoro, suihkut esimerkiksi, niin kun ne jakaantuu iltavuorolle ja ne jakaantuu myös viikonloppuun lauantaille ja sunnuntaille, niin sanotaan, että sekin on jo merkinnyt aikamoista niin helpotusta, ettei niitä ole kasattu maanantai-perjantai-aamuihin. Ja iltavuoro usein ottaa sen suihkun, käy hoitamassa sen, tulee takaisin toimistolle, pitää tauon, katsoo muiden kollegoiden kanssa, ketkä on loppuillan töissä, niin työt ja lähtevät sitten uudelleen kentälle. Tähän väliin tuolla kysymys, mutta missä määrin teillä tiimit pystyy itse päättämään vai onko se toiminnanohjausjärjestelmä, joka päättää minne sä meet milloinkin? No kyllä, niin toiminnanohjaus ja työnjakaja. Mutta meillä on vielä semmoinen onnellinen tilanne, että työnjakaja on samassa talossa. Ja vaikka sitä keskitettäisiin, niin toivoisin, että työnjaossa sitten jatkossa kuitenkin se paikallisuus muistettaisiin. Se paikallistuntemus on hirvittävän tärkeä siinä työnjaossa. Syödään tässä hieman 15.30 jälkeistä keskusteluaikaa, koska tämä nyt herättää selvästikin keskustelua. Siellä oli vissiin kaksi kappaletta ja pyydetty. Sulla on yksi. Saat mikin kohta. Tässä edessä on mikki tällä. Marjo Ojanaho, Siikalatvan kotihoidosta. Kysyisin, että mikä teillä on asiakasmäärä? Ja sitten teillä aamuvuorossa ilmeisesti oli 7 työntekijää ja iltavuorossa vain 3 työntekijää. Samat asiakkaat hoidetaan aamussa ja laitetaan myös illassa nukkumaan. Että miten tämä on niin kuin käytännössä mahdollista? Joo, on se. Eli ne tarpeet on vaihdellut niin kuin tänäkin aikana niin kuin todella paljon. Että meillä on ollut aikoja, kun siellä on 4, silloin kun se 4 iltavuorossa on tarvittu. Eli ihan kiveen hakattuja pohjalistoja kellekään ei voi luvata, että hän voisi katsoa ne oman sen 6 viikon perusteella vaikka 2 vuoden päähän juhannuksen. Koska aina pitää myös miettiä se, että välistä joudutaan tekemään niitä siirtoja. Eli joskus meillä on tarvittu 4, silloin meillä on ollut 4 iltavuorossa, sitten on ollut 3 iltavuorossa. Samoin sitten se arkimiehitys, mitä on tarvittu, niin sitä on pyritty sitten muuttaa sen mukaan. Ja sitten taas viedä sitä, silloin kun on löysempää, niin viedä sitä sinne viikonloppuun. Tai sitten niin auttaa. Meillä on pooli, eli tämmöinen varahenkilöstö, niin sitten jos omalla alueella tuntuu, että siellä on niin kuin löysiä, niin silloin me emme käytä poolia, vaan annetaan resursseja sitten muille alueille siinä Vuosaaren sisällä. Ja sitten taas, päinvastoin, jos ollaan kuormittuneita, niin saadaan sitten sieltä poolista sitä. Eli sitten mikä on myös tärkeä asia kotihoidossa tänä päivänä, se liikkuvan työvoiman poolien kehittäminen ja miettiminen, että minkä tyyppisiä ne on ja miten ne toimii. Että saadaan sitä painetta tasattua. Asiakasmäärä. No se vaihtelee kovin paljon. Eli minulla on tämmöinen mummola, eli
keski-ikä on 85 ollut jo monta vuotta. Eli Helsingin kotihoidossa se keski-ikä on ehkä siellä vähän yli 80. Eli paljon asiakkaita, jotka tarvitsevat sen 3 kertaa päivässä käynnit. Ja asiakkaita säännöllisiä on semmoinen 100 kieppeillä per kuukausi. Eli asiakasmäärältään ei kovin suuri, mutta tuottaa käyntejä paljon. Eli se naapurialue, keskiältään nuorempia enemmän, niin heillä on paljon enemmän asiakkaita ja silti jossain käyntimäärissä saatetaan pyöriä niin kuin samoissa. Okei, otetaan viimeinen kysymys tässä kohtaa. Voidaan jatkaa sitten, jos pääsetkö vielä olemaan 1.5 tunnin päästä. Niin mun piti vaan kysyä, että monelta teiltä niin kuin iltavuoro loppuu. Kello 22. Okei, jos ei tässä kohtaa nyt ole ehdottoman akuuttia kysyttävää, niin päästetään Sami Antunen ääneen. Ja kiitoksia Mari, oli erittäin käytännönläheinen ja juuri varmaankin sitä, mitä kaipasimme. Nyt mennään sitten itseohjautuviin tiimeihin hieman ehkä toisesta näkökulmasta. Ja toivotaan, että me saadaan yhdistettyä tuo tietokone. Hyvää iltapäivää kaikille. Mä halusin aloittaa tämän esityksen kertomalla yhdestä tutkimuksesta, mikä me tehtiin noin 2 vuotta sitten. Me tunnistettiin siellä tämmöinen kurjuuteen johtava tuplakierre. Ja siellä oli ehkä taustalla tässä yrityksessä tämmöinen tarve olla yhä vain kustannustehokkaampi. Ja siitä tapahtui kaksi tämmöistä niin kuin asiaa, kierrettä, joka joka kerta johti oikeastaan aina vaan huonompaa jamaa. Ja kun oli tarve olla kustannustehokkaampi, niin se toiminnan vaikuttavuuskin lähti laskemaan sitä kautta, että työtyytyväisyys lähti laskemaan. Ja sitä kautta alkoi lisääntymään sairauspoissaoloja. Ja siitä tuli taas uudestaan tämä tarve olla entistäkin kustannustehokkaampi. Ja ehkä täällä taustalla on ollut sellainen ajatus, että ollaan toimittu stabiilissa liiketoimintaympäristössä ja että aina on mahdollista olla vieläkin piirun verran tehokkaampaa ja ihmiset voi tehdä töitä entistäkin kovempaa, jos heille vaan antaa tarpeeksi painetta. Ja ehkä tämäkin, että ihmisiä voi korvata aina. Mutta sitten oli tämmöinen kun työhyvinvointiin liittyvä kurjuuden kierre samaan aikaan tässä, ne vähän linkitti toisiinsa, että kun tämä työtyytyväisyys laski, motivaatio laskee ja siitä tulee taas se paine niin kuin johtaa kepillä, mikä taas niin kuin heikentää sitä työtyytyväisyyttä. Ja tämä tutkimus ei ollut kotihoitoon liittyvä, tämä oli puhelinpalvelukeskus, mutta mä haluaisin kertoa tästä, koska musta tämä näyttää ihan samalta, mitä on niin kuin kotihoidossakin tapahtumassa. Että kun mä oon käynyt ottamaan talteen nyt näitä uutisia. Kotihoidosta puhutaan paljon mediassa ja tässä nyt on esimerkki Jyväskylästä. Ja joka kerta puhutaan ihan samoista asioista. On hirveä krooninen kiire ja se pahenee entisestäkin siitä, että sijaisia on vaikea saada. Ja sairauslomat lisääntyy ja toinen tämmöinen toistuva teema on se, että nämä hoitajat on väsyneitä ja surullisia siitä, että ne ei saa tehdä työtä sillä tavalla, kun ne haluaisi tehdä. Ja tässä Jyväskylän uutisessa mainittiin vielä tämä syykin tähän taustalle, tämä toiminnanohjausjärjestelmä. Ja ottamatta nyt kantaa siihen, että onko se hyvä vai huono asia, mutta minusta se kuitenkin kertoo aika paljon siitä, että minkä näköisenä nähdään se ongelma, mitä ollaan ratkaisemassa. Ja musta kun lähdetään tälle tielle, että pyrkimyksenä on ikään kuin optimoida sitä resurssien käyttöä, niin silloin me nähdään se organisaatio ehkä tämmöisenä koneistomaisena, jossa etukäteen tarkkaan suunnitella, että jokainen antaa sen suunnitellun kontribuutiossa siihen kokonaisuuden parhaaksi.
Ja mä luulen, että tässäkin organisaatiossa, mitä me tutkittiin, niin oli tämmöinen taustaolettamus, mutta se olisi hyvä kuitenkin tiedostaa se, että tämmöinen konemainen ajatus organisaatiosta, niin se toimii vain tietyissä olosuhteissa. Ja tähän on nyt listattu vähän näitä olosuhteita, että sen organisaation pitää suorittaa jotain suoraviivasta tehtävää, ja se toimintaympäristö pitää olla riittävän vakiintunut. Ja ne tarjottavat palvelut pitää olla tarkoituksenmukaisia. Me halutaan tuottaa tismalleen sitä samaa palvelua kerrasta toiseen ja arvostetaan sellaista tarkkuutta ja niin edespäin. Mutta kun me verrattiin näitä olettamuksia sit siihen, mitä tässä yrityksessä oikeasti tapahtui, niin se todellisuus oli semmoinen, että asiakkaat ei ole samankaltaisia. Heidän ongelmat ei ole aina ennustettavissa. Asiakaspalvelutilanteet voi tuottaa yllätyksiä ja monimutkaisuutta. Palveluiden tuotteet ovat monimutkaisia jatkuvassa muutoksessa ja epärealistisesti suunniteltu työ aiheuttaa kritiikkiä ja lopulta vastarintaa työntekijöiden keskuudessa. Ja jälleen kerran, tämä oli tutkimus puhelinpalvelukeskuksesta, mutta minusta tämäkin taulukko voisi olla ihan suoraan olla kotihoitoon liittyvä kanssa. Ja mä väittäisin näin, että jos te uskotte tähän samaan ajatukseen tästä kurjuuden kierteestä, niin me ei päästä sitten eroon samalla logiikalla. Että mitä pidempään me yritetään sillä linjalla, niin yhä huonommaksi tämä tilanne vaan muuttuu. Ja mä luulen, että yksi tämmöinen selittävä syy on se, että me yritetään pakottaa semmoista toimintamallia, mikä ei sovi siihen tilanteeseen, mitä tämä kotihoito oikeasti on. Että tämmöinen niin kuin hierarkkinen, koneistomainen ajattelu semmoisiin olosuhteisiin, mitä se ei oikeastaan niin kuin ole. Ja tästä tulee nyt tämä ensimmäinen väittämä. Mulla on tämmöinen tapa, että mä nyt laitan nämä mun väitökset aina mustalla kalvolla, niin ne erottuu toisistaan. Että jos me kohdellaan sitä organisaatiota koneistomaisena, niin sieltä tulee myös koneistomainen suoritus ulos. Ja sitä voisi tietenkin pohtia, että sopiiko tämmöinen konemainen suoritus tähän ympäristöön, mitä tämä kotihoitokin on. Ja se vähän, mitä mä nyt kotihoitoon olen tutustunut, niin se muistuttaa enemmän tämmöistä pirullista ongelmaa. Tätä kutsutaan myös ilkeiksi ongelmiksi. Eilen Hesarissa taas olla viheliäisi ongelmat. Ja tämä on sen tyyppinen ongelma, että kun 70-luvullakin huomattiin jo, että aina tuli niin kuin itsevarmoja insinööriä ratkaisemaan tätä ongelmaa, joka kerta ne surkeasti sitten epäonnistui. Ja silloin määriteltiin tälle ongelmalle tämmöisiä ominaispiirteitä, että siihen liittyy monia vahvoja näkökulmia, voi olla kustannuksiin liittyviä etiikkaa, erilaisia ammattikuntia, ja nämä kaikki osapuolet ei välttämättä niin kuin on samaa mieltä asioista, on vaan parempia ja huonompia ratkaisuja, mutta ei semmoista optimaalista. Vaatii semmoista hyvin monitahoista niin kuin asian ymmärrystä. Ja joka kerta, kun sä teet jonkun toimenpiteen, niin se ongelma muuttuu toisenlaiseksi. Ja musta tämä kotihoito on enemmän tämmöinen pirullinen ongelma kuin tämmöinen stabiili ja selkeä ongelma. Ja tästä tuleekin sitten tämä toinen väittämä, että jotta me pärjättäisiin paremmin näiden pirullisten ongelmien kanssa, niin se ei tule onnistumaan samalla logiikalla, mitä me ollaan tähän asti tehty. Et sen johtamisen on pakko muuttua, sen työn organisoinnin on pakko muuttua, ja näiden ongelman ratkaisutapojen on myös pakko muuttua. Ja heti toinen väittämä perää tähän näin. Kaikki ongelmat ei ole pirullisia ongelmia, sen takia minusta tarvittaisiin tämmöistä pelisilmää, kontekstuaalista älykkyyttä. Tämä tarkoittaa muutamaa eri asiaa. Meidän pitäisi ymmärtää enemmän, minkä tyyppisiä ongelmia on olemassa, mitä niiden ominaispiirteet on. Ja sitten pitäisi myös laajentaa sitä keinoarsenaalia, että me kehitetään uudenlaisia toimenpiteitä, jotka ei purisi paremmin ehkä tämmöisiä pirullisia ongelmia. Ja tämä Puurtsorg, mistä minun piti tänään puhua, niin voisi tarjota yhden tämmöisen keinon tämmöiseen uudenlaiseen tapaan hallita tämmöisiä muuttuvia olosuhteita. Ja Puurtsorg sai alkunsa siinä 2006-2007 paikkeilla, ja kun katsoo näitä syitä, minkä takia tämä saa alkunsa, niin se
jollain lailla muistuttaa sitä tilannetta, mitä meillä on täällä Suomessa tällä hetkellä. Että nämä hoitotoimenpiteet oli kovasti standardoitu ja pirstaloitu. Ja insentiivit oli semmoiset, että se ajoi enemmänkin siihen, että oli hyvä, että tehtiin mahdollisimman paljon hoitotoimenpiteitä mahdollisimman pienen kustannuksilla. Oli kapasiteettiongelmia ja hoidettavia kohtasi monia eri hoitajia ja nämä ammattilaiset olivat erittäin tyytymättömiä tähän tilanteeseen. Ja tämäkin taas kuulostaa jollain lailla tutulta. Ja ehkä vastareaktiona tälle sitten yksi henkilö, jos The Block perusti tämän Puurtsarkin. Ja siinä oli sitten täysin ideana se, että on maksimissaan 12 hengen hoitajaryhmiä. Ne toimii noin 5000-10000 henkilön naapurustoissa. Ja nämä henkilöt oli täysin vapaita itse määrittelemään ne omat prosessinsa. Ja jotain ne teki hyvin, koska 10 vuodessa niitä hoitajia olikin yhtäkkiä 10 000 kappaletta. Ja ne oli jatkuvasti valittuna Hollannin parhaaksi työpaikaksi. Viimeksi kun katsoin lukua, niin tämä Puutsorki hoiti 70% Hollannin kotihoidosta. Ja kun katsoo tätä henkilökunnan jakaumaa, niin nämä vihreillä alueilla täällä on hoitajia ja sitten täällä on tämä tukihenkilökunta täällä pienen määrä sitten tuolla sivussa. Tämä oli todella taloudellisestikin aika vaikuttavaa toimintaa, että yleiskustannukset oli 8%, kun Hollannissa keskiarvo 25%. Ja näytti tuottavan muutenkin säästöä enemmän kuin muuttavat hoitaa näitä hoidettavia. Ja henkilökunta oli ja myös asiakkaat oli hyvin tyytyväisiä toimintaan. Ja tämän seurauksena sitten yhä enemmän ihmisiä halusi hypätä tähän samaa kelkkaa. Ja sitä kautta sitten se on suunnilleen vallannut tämä Hollannin kotihoidon kokonaan ja siitä lähtenyt laajentumaan ulkomaille. Ja täällä on muutamia pääperiaatteita sitten tässä Puutsorkin toiminnassa, että ehkä tämmöisen resurssien riittävyyden kamppailemisen sijaan, niin siellä on selkeänä päämääränä enemmänkin se, että millä kaikin keinoin me pystyttäisiin tämän hoidettavan olotilaa parantamaan. Ja tämä päämäärä on kaikille kristallin kirkkaana siellä. Ja kun tämä toiminta ympäristö on monimutkainen, niin siihen uskotaan, että puree parhaiten yksinkertaiset toimintamallit. Että kaikkea monimutkaisuutta pitää karsia sinne työtilasta pois. Ja toimintaa ohjaa myös se, että tehdään vain semmoisia asioita, mitä ihan oikeasti tarvitaan. Ja sitten tämä johdon rooli, niin se on kääntynyt pikemminkin palveluammatiksi, että johdon tehtävä on auttaa näitä hoitajia menestymään työssään kaikin mahdollisen keinoin. Ja kun tämä henkilö on täällä keskiössä, niin siinä Puutsorkin hoitomalliin kuuluu se, että koetetaan hyödyntää kaikkia niitä resursseja, mitä siinä tämän hoidettavan ympärillä on. Että ensinnäkin on tietenkin tämä lähiperhe, sitten on Puutsorkin tiimiä, mutta sitten on vielä kaiken näköisiä epävirallisia verkostoja siellä ympäristöllä ja kaikkea näitä koetetaan valjastaa sitten tämän henkilön hyvinvoinnin parantamiseksi. Ja taas päästään sitten yhteen väittämään. Mä voisin väittää, että tämä itseohjautuvuus voisi olla yksi tapa tavalla hypätä tästä kurjuuden kierteestä pois ja oppia ajattelemaan vähän eri tavalla. Ja nyt voitaisiin sitten vähän katsoa, että minkä takia näin saattaisi toimia tämmöinen itseohjautuva organisaatio. Tämä ei ole pelkästään Puutsorkin idea, että tämä näkyy monilla toimialoilla tällä hetkellä, mutta se on hauska nähdä, että tämä toimii myös kotihoidon alalla. Ja ihan ensimmäiseksi voitaisiin puhua vähän organisaatiosta ylipäätänsä. Tämä on hirveän vaikea aihe, koska meidän käsitykset organisaatiosta menee hirvittävän syvälle sellaisiin uskomuksiin, mistä on vaikea päästä eroon, mutta tällä hetkellä me oikeastaan eletään semmoista aikaa, että meillä on samanaikaisesti hyvin erilaisia
käsityksiä organisaatiosta. Ja tässä on ehkä ne neljä viimeisintä tämmöisen Reinventing Organization kirjan mukaan. Et jotkut ajattelee organisaatiota vähän tämmöisenä niin kuin armeijamaisena kokonaisuutena, missä on tarkkaan määriteltyjä rooleja ja hyvin hierarkkinen organisaatio ja on selvät käskytys- ja kontrollimekanismit. Ja nämä toimii ehkä hyvin semmoiselle, kun halutaan ylläpitää vakautta. Ja johtamistyyli on vähän tämmöinen holhava ja autoratiivinen. Mutta tämän tyyppinen organisaatio ei ole parhaimmillaan, jos nämä olosuhteet muuttuu kaiken aikaa. Ja sen takia tämmöinen seuraava evoluutioaste oli sitten se, että me mietitään organisaatiota enemmän tämmöisenä koneistona. Ja siinä tuli ehkä enemmän tämmöistä ajattelutapaa siitä, että tämä on niin kuin kilpailu toistemme kanssa ja me halutaan säilyttää se etumatka verrattuna kilpailijoihin ja johdetaan enemmän tavoitteiden kautta ja käsky- ja kontrollointi kohdistaa enemmän päämääriä, mutta tyyli toteutuksessa on vapaa. Ja niin tässä ehkä on tullut sitten vastaan taas se, että tämmöinen tehokkuus ja voiton maksimointi niin kuin ei tunnu aina riittävältä, että halutaan jotain sielukkuutta enemmän. Kuuluuko nyt? Hyvä. Mihinkään me jäätin? Niin, kun tämmöinen niin kun tehokkuus ja voiton maksimointi tuntui vähän riittämättömältä, niin mentiin enemmän tämmöiseen niin kuin arvopohjaiseen perhemäiseen organisaatioajatukseen sitten. Ja siellä se keskityttiin enemmän tämmöiseen niin kuin vahvaa työkulttuurin. Tässä taas sitten tämmöinen niin kuin konsensukseen pyrkiminen alkoi tuntumaan aika työläältä. Ja nyt tämmöinen viimeinen kehitysaskel on sitten, mitä tämä Purtrokikin edustaa, tämmöinen, että me nähdään organisaatiot enemmän tämmöisenä elävänä organismina, missä tämmöinen oma toimisuus korvaa sitten hierarkian. Niin me nähdään tämä organisaatio semmoisen kokonaisuuden, jolla on selkeä tarkoitus ja päämäärä. Ja se johtamistyyli täällä on semmoinen, että se on jaettu, ja siellä oikeastaan oikeudenmukaisuus ja olemassa olevan tarkoitus ohjaa sitä toimintaa. Tässä on vähän sama asia pikkusen kiteytettynä, että me ollaan siirtymässä koko aika tavallaan sitä niin kuin, taloudellisen tuloksen tavoittelusta enemmän sen niin kuin päämäärän tavoitteluun. Siirrytään hierarkioista kohti verkostoja, kontrolloista enemmän voimannuttamiseen, suunnittelusta enemmän kokeilevaan otteeseen ja tiedon salailusta kohti tiedon läpinäkyvyyttä. Ja jos me katsotaan tällä niin kuin vähän systeeminä tämmöisiä kahta eri tapaa niin kuin mieltä tätä organisaatiota, että meillä on tuttu tämä tavallaan tämmöinen koneistomainen käsitys, mutta monimutkaisessa tilanteessa ehkä tämmöinen toisenlainen ajattelu voisi olla paljon tehokkaampaa. Semmoinen, että mitä jos tämä organisaatio on enemmän kuin tämmöinen lintuparvi, että siellä niin kuin jokainen tekee itsenäisiä päätöksiä, mutta jotenkin tavalla tai toisella kuitenkin sieltä syntyy tämmöisiä uusia rakenteellisia kokonaisuuksia, ja kapulakielellä tätä kutsutaan organisaatioksi kompleksisina adaptiivisina systeemeinä. Mutta siinä on ideana oikeastaan se, että tämä organisaatio koostuu tavallaan semmoisesta niin kuin vuorovaikutteisesta agenteista. Se periaatteessa voi olla mitä tahansa, mikä kykenee itsenäiseen toimintaan. Se voi olla ihminen, molekyyli, solu ja niin edespäin. Ja kukin näistä tavallaan pyrkii sillä omatoimisella toiminnallaan maksimoimaan jotain tiettyä haluttua päämäärää. Se on hyvä myös huomata, että tämä päämäärä saattaa oppimisen myötä kyllä muuttua. Ja kun näin tapahtuu, että mä teen siinä omassa toimintaympäristössä jotain muutoksia siihen niin kuin olosuhteisiin, niin se vaikuttaa tavallaan että sinun olosuhteisiin jollain tavalla, ja sun pitää kanssa reagoida siihen, joka aiheuttaa tämmöisen ketjureaktion sitten, että niin kuin systeemitasolla sitten syntyykin uusi rakenne täysin, joka niin kuin sopii paremmin niihin muuttuneisiin olosuhteisiin. Eli tämmöinen on niin kuin itseorganisointiin kykenevä, ja sen vahvuuksia on nimenomaan tämmöinen joustavuus ja omatoimisuus ja elinvoimaisuus. Mutta tämä ei ole
ainut asia, mikä selittää näiden itseorganisoinnin menestystä, että tämmöisen systeemin näkökulman lisäksi siellä on myös tämmöisiin niin kuin ehkä pehmeämpiin asioihin liittyviä menestystekijöitä, mitkä vaikuttaa enemmän siihen työmotivaatioon. Ja on sanottu, että toinen tämmöinen on tämmöinen eheys, että miten me saadaan tavallaan se koko persona mukaan siihen niin kuin työelämään ja sitten on tämä evoluutionisen tarkoituksen tavoittelu. Ja näihin kaikkiin kolmeen näkökulmaan oikeastaan liittyy sitten käytänteitä ja semmoisia perusarvoja, mitä käydään nyt seuraavaksi sitten läpi. Tähän itsensä johtamiseen liittyy tämmöisiä käytäntöjä, että tiimit saa itse päättää toiminnasta, valmennusta on tarvittaessa saatavilla, henkilöstötoiminnalla tai ylipäätänsä byrokratialla on niin paljon vähemmän tarvetta, koordinaatiota ja kokouksia pitää silloin, kun sen aika on ja tarve on. Kaikki on niin radikaalisti yksinkertaistettu ja ei ole sellaisia niin johtajaroolia, enemmän tämmöisiä hienojakoisia roolia, jotka, ja nämä vastuut jakautuu tasaisemmin sinne ryhmään. Ja tämä on niin täysin hajautettu tämä päätöksentekoprosessi. Jokainen voi tehdä niitä omia päätöksiä, mutta usein tähän liittyy se, että kun sä oot tekemässä jotain päätöksiä, niin sun pitää ikään kuin kysyä neuvoa niiltä ihmisiltä, joihin tämä päätös saattaa liittyä tavalla tai toisella. Ja kun syntyy konflikteja, niin niihinkin on omat vuorovaikutustapansa sitten. Se lähtee ensisijaisesti kahdenkeskisenä prosessina, mutta jos ei se millään tunnu onnistumaan, niin mennään portaassa ylöspäin. Eheyteen liittyviä käytänteitä on taas sitten tämmöisiä, että on itse sisustettuja lämminhenkäisiä työtiloja, vältetään kaikkia statussymboleja. Arvot on jalkautettu, usein nämä ilmenee tämmöisenä nyrkkisääntönä, jota voit niin kuin noudattaa tilanteessa kuin tilanteessa, mitkä vastaa tämän organisaation arvoja. Annetaan vertaistukea, arvostetaan ihmisten eri persoonia ja vältetään kaikkia titteleitä, työkuvauksia, jotta nämä henkilöt löytää sitten itselleen sopivammat roolit. Ja sitten meillä on niin kuin vakituiset ajat, että voidaan puhua nämä konfliktit halki ja koetetaan pitää egot kurissa ja niin edespäin. Ja sitten tämän evolutionaarisen tarkoituksen käytäntö, että me nähdään, että tämä organisaatio enemmän semmoisena organismina, jolla on se oma tarkoituksensa, ja me koetetaan toteuttaa ja tavoitella sitä tarkoitusta, ja se on oikeastaan hirveän tärkeää myös se, että tunnistaa sen oman arvomaailman, ja sitä energiaa vapautuu siitä, että jos se mitä teet niin kuin vastaa hyvin sitä omaa arvomaailmaa, niin silloin koet voimaantumisen tunnetta. Ja tämä päämäärä oikeastaan ohjaa kaikkea sitä toimintaa ja sen päämäärän tavoittelu, mitä siinä työssä tehdään. Ja yksi tämmöinen näkökulma on myös se, että koetaan, että se kilpailu on epäoleellista, että se oikeastaan se menestys tulee sitä kautta, että me tehdään oikeita asioita oikealla tavalla ja lopulta sieltä tulee se hyvä tulos kanssa. Ja toiminta on myös täysin läpinäkyvää ja se on läpinäkyvää myös ulkopuoliselle taholle. Ja tämä luo sen tilaisuuden, että muutkin pystyisivät jopa antaa niin kuin vinkkejä, että miten voitaisiin tämä päämäärä saavuttaa paremmin. Ja jotain perusarvoja normeja sitten tähän itsensä johtamiseen. Tämä pohjautuu luottamukseen. Me uskotaan, että ihmisillä on hyvät aikomukset, kunnes toisin todistetaan. Vastuu ja vapaus on saman kolikon kääntöpuolet. Päätöksenteko, että kaikki toimintaan liittyvä tieto on avointa kaikille. Jokainen meistä pystyy käsittelemään sitä tietoa ja me uskotaan, että me ollaan yhdessä viisaampia kuin erikseen. Ja vastuullisuuteen, että jos jotain on epäkohtia havaittavissa, niin olet itse vastuussa sen asian kuntoon panemisessa. Ja jos jotain on toiseen henkilökohtaan liittyen niin kuin ongelmallista, niin ei pitäisi olla ongelmaa niin kuin puhua tästä asiasta suoraan. Tähän eheyteen liittyen, niin tämmöinen tasavertaisuus. Me ollaan kaikki samanarvoisia, mutta kuitenkin me arvostetaan ihmisten erilaisuuksia. Ja turvallinen ja välittävä työpaikka. Koetetaan luoda semmoinen henkinen ympäristö, jossa jokainen voi olla oma itsensä. Ja arvostetaan ihmisten erilaisuutta ja tunnistetaan se, että me ollaan kuitenkin vahvasti sidoksissa johonkin isompaan kokonaisuuteen.
Ja vuorovaikutus ja sen laadukkuus on äärimmäisen tärkeää, ja siinä ehkä enemmän ajatellaan sitä, että muiden muuttaminen on vaikeaa, että voidaan paremmin muuttaa itseämme, ja sitten tämmöinen jatkuva oppimisen periaate. Sitten tähän päämäärän tavoittelu, että tämmöinen yhteisen päämäärän niin kuin kiteyttäminen on hirveän tärkeää, että ja koitetaan sitten kuunnella sitä, että mihin tämä organisaatio haluaa kehittyä, ollaan varovaisia siitä, ettei pakoteta sitä johonkin toiseen suuntaan. Ja samaan aikaan, kun tiedostetaan tämä organisaation päämäärä, niin olisi hyvä tuntea myös itsensä ja se arvomaailmansa ja tunnistaa, että miten hyvin nämä asiat sopii yhteen. Ja edelleen tämä ajattelu, että tätä toimintaa ei aja tavallaan ne taloudelliset mittarit, vaan se ajatus, että kun tehdään hyvin töitä hyvällä tavalla, niin se tulos kyllä tulee sivutuotteena. No miksi nämä sitten menestyy niin hyvin? Niin sanotaan, että tässä vapautuu paljon energiaa monella eri tavalla. Ja yksi on se, että kun se tarkoitus on niin kirkas, niin tunnistaa sen suuremman merkityksen, niin sen toteuttaminen ja tavoittaminen vapauttaa energiaa. Ja kun pääset johtamaan sitä itseä paremmin, niin silloin sä ikään kuin lopetat sen työskentelyn sille pomolle, ja sekin vapauttaa energiaa. Itsensä johtaminen on jatkuvaa oppimista, ja sitten sitä omaa osaamista päästään hyödyntämään paljon paremmin. Että ei tarvitse ottaa niitä tehtäviä vastaan välttämättä, missä ei koe olevansa parhaimmillaan. Enemmän tässä on kysymys siitä, että miten itse kukin pääsee kukoistamaan niillä omilla taidolla. Sitten menee vähemmän aikaa egon pönkittämiseen, pomon miellyttämiseen, kyynärpäätaktiikkaan ynnä muuhun. Ja vähemmän aikaa sääntöjen noudattamiseen. Ja tämmöinen asia, mikä hierarkisessa organisaatiossa on tyypillistä, että pitää olla kokouksia, että jalkautetaan ylhäältä tulleita käskyjä, ja toisaalta pitää olla kokouksia, että raportoidaan alhaalta ylöspäin, että miten meillä menee, niin näitä on paljon vähemmän. Mutta sen lisäksi se energia valjastuu niin kuin viisaammin ja täsmällisemmin. Että se henkilö tekee päätökset, jotka havaitsee myös ne ongelmat. Ja sen päätökset on yleensä parempia, koska juuri ne henkilöt, joihin tämä ongelma liittyy, tekee ne päätöksen. Ja näitä päätöksiä voidaan tähän lisää. Tämä ylempi johto ei ole enää ikään kuin se pullonkaula kaikille päätöksenteolle, vaan jokainen voi tehdä itsenäisemmin niitä päätöksiä. Ja nämä on ajantasaisempia. Ei tarvitse enää kysyä lupaa, että saa tehdä, koska voi käydä niinkin, että se tilanne on jo ohi, kun se lupa on saatu. Ja sitten kun meillä on kirkkaana tämä tarkoitus ja päämäärä, ja kun jokainen yrittää saavuttaa sitä, niin se organisaatio ikään kuin menee myötätuulessa. Ja tästä tulee nyt vähän lisää näitä väittämiä. Mä oon kohti jo yliajalla, että pitää varmaan kohta asioita ohi. Mä tuun sanomaan, että tämä on aika vaikea muutos. Että tämä on välttämätöntä, mutta on hyvin vaikeaa. Ja tämä ei tule millään onnistumaan, ellei johto ensin uudistanut sitä ajatustapaansa. Koska tässä muuttuu niin moni asia. Että jos me ennen oltiin tämmöisessä mekanistisessa maailmassa, mikä perustui suunnitteluun, käskyttämiseen, kontrollointiin, se perustui tehokkuuteen, jalkautettiin prosesseja, maksimoitiin työpanoksia ja arvostettiin tämmöistä vakautta minimoimalla konflikteja ja poistamalla epävarmuutta, niin nyt meidän pitäisi ollakin fasilitoivia ja keskittyä tämmöiseen vaikuttavuuteen ja muuntautuvaisuuteen ja järkyttää niitä vanhoja käytäntöjä. Ja kaikki muuttuu myös vuorovaikutuksessa, koska kaikki toiminta oikeastaan perustuu siihen suoraan vuorovaikutukseen lähipiirin kanssa. Ja esimerkkinä on tämä päätöksenteko, että saat tehdä niitä päätöksiä itsenäisesti, kunhan ensin vuorovaikutat sen ympäristön kanssa ja kysyt neuvoa. Se ei tarkoita, että sinun on pakko totella niitä, mutta sinun pitää kuitenkin konsultoida kollegolta. Sama juttu konfliktiratkaisun kanssa, niin se on lähtökohtaisesti kahdenkeskinen prosessi. Ja johto tulee asettamaan tälle kehitykselle esteet. Tässä on muutama tämmöinen sitaatti. Alempi sanoo näin, että se sääntö tuntuu olevan se, että se organisatorinen tietoisuus ei voi olla suurempi kuin se johdon organisatorinen tietoisuus. Ja tämä ylempi tässä sanoo sen, että
että kun tilanteet on turbulentteja, niin se turbulentteus ei ole se ongelma, vaan se ongelma on se, että niin kun toimitaan sillä vanhalla logiikalla. Ja tässä helposti käy sille tavalle, että niin kun pikkuhiljaa ajan saatossa, niin se meidän toimintaympäristö ja ongelman luonne on muuttanut muotoansa. Mutta meillä on kuitenkin tämmöinen henkinen este tässä näin, että me ollaan lukkiuduttu siihen tiettyyn ajattelumalliin. Ja mitä me parhaimmillaan sitten pystytään tekemään, niin voidaan piirun verran parantaa sitä ajatusmaailmaa, mikä meillä on. Mutta se todellinen harppaus voisi tapahtua sillä tavalla, että me tavallaan oltaisiin avoimempia täysin uudelle ajattelutavalle. Ja näin ollen meillä on kaksi vaihtoehtoa. Että joko me kehitetään niitä olemassa olevia toimintatapoja, ollaan piirun verran parempia, taikka sitten toinen vaihtoehto on se, että me ollaan valmiita kyseenalaistamaan mikä tahansa meidän niin olemassa oleva uskomus ja antaa tilaa uusille ajatuksille. Ja jos me valitaan tämä vaihtoehto yksi tästä näin, niin kaikista kriittisimmät tekijät tämän onnistumiselle on se, että johto ja lähiesimiehet oikeasti ja aidosti haluaa tätä muutosta. Pikkusen työhyvinvoinnista kanssa, koska nämä asiat liittyy vahvasti toisiinsa. Kun edistetään työhyvinvointia, niin se on epäkohtiin puuttumista ja samalla vahvuuksien tunnistamista ja niiden hyödyntämistä. Ja tätä tehdään periaatteessa työn tuunnoksella. Se voi tehdä kolmella tavalla. Me voidaan miettiä, mitä tehtäviä me halutaan tehdä. Mehän voidaan miettiä, että kenen kanssa me halutaan tehdä töitä. Ja me voidaan miettiä sitä, että millä tavalla mielletään tämä oma työ. Ja kun me puhutaan itseohjautuvista, niin nämä asiat on vähän niin kuin yksi ja sama asia sitten. Hypätään nyt pikkusen yli, koska me tiedän, että me ollaan myöhässä aikataulusta ja mennään suoraan tänne kertaukseen. Jos mä jotain toivon, että muistitte tästä esityksestä, niin oli ne mustat kalvot. Ja tässä on nyt lyhyesti kerrattuna, että jos me mielletään organisaatio koneistoksi, niin sieltä todennäköisesti tulee tämmöinen konemainen suoritus. Useimmiten kuitenkin nykyään kamppaillaan pirullisten ongelmien kanssa, ja siihen tämmöinen koneistomainen ajattelu ei istu ollenkaan hyvin, ja sen kautta meidän on pakko löytää uudenlaisia tapoja tehdä töitä, ja tarkoittaa, että johtamisen täytyy muuttua, ja työn organisaatio täytyy muuttua, ja tarvitaan ikään kuin semmoista kontekstuaalista älykkyyttä, että ymmärretään paremmin, että miten tulla toimeen näissä muuttuvissa olosuhteissa, ja edelleen väitän, että tämä itseohjautuvuus voisi olla aika lupaava harppaus tämmöiseen uudenlaiseen ajattelutapaan, mutta tämä tulee olemaan hirveän vaikeaa, mutta kuitenkin välttämätöntä. Ja mitä tässä kaikista eniten tarvitaan se, että saadaan se johto uskomaan tähän asiaan. Kiitoksia. Kiitos erittäin mielenkiintoisesta esityksestä. Muutama kysymys tuosta Puurtsorgista. Tietysti siellä on erittäin hyviä ideoita, mutta ennen kuin niitä sovelletaan, niin meidän täytyy ymmärtää se, että meillä on täysin erilainen järjestelmä. Eli täällä asiat perustuu verotukseen, siellä se perustuu vakuutukseen. Mutta missä se menee se itseohjautuvuuden raja esimerkiksi sijaisten hankinnassa, tiedätkö sä siitä? Ja sitten toinen kysymys, että tässä on kuitenkin se, että tämä on tuottanut, niin kuin tavallaan se taloudellinen tuotto on siinä tullut ikään kuin sivutuotteena. Ja sitä rahaahan on mennyt sellaisiin kohteisiin, mikä ei päivänvaloa ole ilmeisesti kestänyt. Et onko sulla käsitystä tämänhetkisestä tilanteesta, mikä tällä toimarilla on tässä Puurtsorgissa? Kiitos. Mä halusin painottaa tätä asiaa, että eihän meidän pidäkään ottaa ne Puurtsorgin käytänteet ja suoraan siirtää niitä tänne näin. Ja mitä me tässä näitä kalvojakin katsottiin, niin siihen puhuttiin periaatteesta, että mitkä on ne yleisesti ottaen ne mekanismit, mitkä näyttävät toimivan. Ja nämä samat mekanismit ilmentyy hyvin monissa muissakin eri yrityksissä. Tämä on tämmöinen geneerinen taso, että jokaisen organisaation pitäisi oikeastaan itse
miettiä, että millä tavalla tämä mekanismi saadaan toteutettua juuri siinä nimenomaisessa organisaatiossa. Ja se vie kyllä oman aikansa. Näihin Purtsorgin spesifisiin asioihin mä en oikein osaa ottaa kantaa. Markus Mäkinen VTT:ltä. Niin tuosta Josse Blokki on monessa haastattelussa kertonut, että niiden loistava IT-järjestelmä on ollut sen, ihan niiden menestyksen kulmakivi. Niin mitä luulet, pystyykö tällä niin kuin itseorganisoituvuudella ilman teknologian tukea saavuttaa noita hyötyjä, mitä esimerkiksi Purtsorg on saavuttanut? Mä luulen, että jos se toiminta on vähänkään isompaa, niin se IT kyllä auttaisi siinä, mutta mä luulen, että se järjestelmä on hyvin erilainen, mitä me useimmiten täällä nähdään nyt. Se ei todellakaan ole mikään tämmöinen niin kuin lomakeviidakko, joka tukee tämmöistä byrokraattista toimintaa, vaan se on todella helppo ja sujuva. Ja niin siinä olisi jollekin varmaan kehitettävää. Että kuitenkin tämä toiminta pohjautuu silleen, että pidetään se ongelma aina pienenä. Niillä on se oma porukkaansa, oma pieni ryhmä. Ehkä se on mahdollista saada ilman IT:nkin tukea sitten. Voitko kertoa, sulla on hieman kokemuksia Suomesta vai onko liian varhainen vaihe kertoa mitään? Joo, me ollaan tehty haastatteluja. Se viesti on ihan sama, mitä näissä uutisissakin näkyy. Ihan samat teemat toistuu joka paikassa. Senkin voi sanoa, että ongelma tuskin tulee olemaan se, että haluaako henkilökunta tätä. Että totta kai ne haluat. Kyllä se varmaan on enemmänkin se, että miten saadaan raivattua se tilaa tähän lopulta. Mun siinä toinen kääntöpuoli se, että kun ollaan totuttu tavallaan noudattamaan käskyjä, että miten me saadaan se oma toimisuus ja sellainen sisäinen yrittäjyys sieltä herätettyä ja antaa se viesti, että todellakin voitte ja saatte, ja teidän kuuluukin tehdä näitä asioita, mutta niin se ei ole nopea prosessi kyllä. Se vaatii aikaa. Kyllä kysymys on kulttuurimuutoksesta, ja monet näistä menestystekijöistä, yrityksistä, niin ne on oikeastaan syntynyt vastareaktiona. Alun pitäen siellä on ollut samanhenkisiä ihmisiä, silloin se on ollut nopeaa. Nyt meillä on käsillä niin olemassa olevia organisaatioita, ja se muutostyö on kyllä aika pitkäjänteistä. Muita kommentteja, kysymyksiä? Mulla aina vähän niskakarvat nousee pystyyn tuossa itseohjautuvassa tiimissä. Tietysti kun ammattiliitossa töissä, niin kuulee vaan kaikkea negatiivista. Paljon varmasti hyvää tuolla kentällä, mistä en tiedäkään, mutta mulla on semmoinen tosi kurja esimerkki eräästä yhdestä yksityisestä isosta firmasta, missä päätettiin, että kotihoidon tiimit on itseohjautuvia ja sen jälkeen esimiestä ei sitten enää näkynytkään ja ne sieltä itkien soittaa, että mitä ihmettä me tehdään, että kaikki on, tai puolet on sairaslomalla eikä me saada mistään sijaisiakaan ja esimies ei vastaa puhelimeen. Ja mä ajattelin, minä en tästä nyt sijaiseksi juuri taivu, mutta kyllä siinä varmaan säännöt pitää aika tarkkaan käydä läpi, mitä tarkoittaa itseohjautuvuus, missä ne rajat menee, kuka vastaa mistäkin. Ja niin kuin sanot, että meillä on vielä aika pitkä matka tähän malliin. Joo, siis eihän se itseohjautuvuus tarvita sitä, että yhtäkkiä yhtenä päivänä vedetään kaikki prosessit pois. Että siellä on omat prosessit, mutta ne on erilaisia prosesseja. Ne on enemmän ehkä tämmöisiä niin kuin vuorovaikutuksiin liittyviä toimintasääntöjä ja tapoja ja sellaisia pysyviä mekanismeja. Ei ne hetkessä rakennu, mutta ehkä nyt sen tiimin pitää itse lopulta niin kuin tavallaan kehittää heille sopivat toimintatapansa sitten. Mulla oli vielä semmoinen kysymys, että kuinka suuressa mittakaavassa tämä on testattu Suomessa? Tällä hetkellä meillä on siis aika pien työsuojelurahaston rahoittama hanke meneillä, missä me tehdään valmennusta niin esimiehille kuin tiimeille. Ja siihen liittyy myös, että meillä on tämmöinen alku- ja lopputilan mittaus, missä seurataan
taloudellista vaikuttavuutta, työtyytyväisyyttä ja asiakastyytyväisyyttä. Me toivotaan, että me voitaisiin tehdä tätä suuremmassa mittakaavassa, mutta aika näyttää. Ja tähän liittyy tällä hetkellä kaksi kuntaa. Onko se lopputilamittaukset tehty jo vai onko se? Ei, kun alkutilamittaus. Ai okei. Ja laajentaminen riippuu rahoittajista aika niin. Lailla. Jouni Sakomaa, Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymä ja kotiin vietävät palvelut. Tässä esityksessä oli monia semmoisia oikein mielenkiintoisia ajatuksia herättäviä asioita. Ja meillä on aika paljon muutamien esimiesten kanssa käyty keskustelua siitä, että lähdettäisiin kehittämään tätä itseohjautuvan tiimin ajatusta. Mutta kyllä niin kuin tuossa sanottiinkin, että johto ja lähiesimiehet on ne suurimmat tulpat, mutta kyllä mä sitten vielä ehkä siihen nimeisin, että tämä talo on aika hyvä laatimaan kaikenlaisia ohjeistuksia, sääntöjä, tilastovaatimuksia. Ministeriöstä tulee omia, Valvira sanoo jotakin ja yksi ja toinen viranomainen katsoo niin kuin valvonnan näkökulmasta. Ja siihen kun yhdistetään julkisen toiminnan niin kuin kaikki pikkubyrokraattiset haasteet, niin se tekee tässä niin kuin ihan pikkusen hankalaa. Mutta sieltä varmaan löytyy niinku juttuja, että mä oon tälle esimiehelle, joka meiltä tätä vie eteenpäin, sanonut, että me voidaan yrittää sitä, että jos löydetään sopiva porukka, niin lähdetään sitten siitä, että katsotaan, että esimies toimii kumileimasemana, joka hyväksyy kaiken, mitä sieltä tulee, ja sitten katsotaan, että kuka sai potkut vai kuinka siinä kävi. Toi ei varmaan ollut kysymys, mä en tiedä, mitä me tuomasin vastata. Joo, täytyy tietysti muistaa, että tosiaan mun käsittääkseni tämä Burtsorkki on itse kehittänyt heidän oman raportointijärjestelmänsä ja mä vähän epäilen, että se ei oikein Suomessa onnistu, että joku Burtsorkki päättää, että me kerätään nyt vain tällaista tietoa, koska me halutaan vain tätä tietoa, niin ei se ehkä ihan me. Olisi Samille vielä se kysymys, kun sanoit, että kyllä henkilöstö varmaan siihen lähtee mukaan, mutta kuka muistaa sen ajan, kun tuli nämä omahoitajat ja yksilövastuinen hoitotyö, ja ei se nyt ihan itsestään selvää ollut, että kaikki haluavat ottaa sen vastuun itselleen. Et sieltä tuli monessakin kohtaa tuli se tilanne eteen, että ei me haluta tätä, me halutaan, että joku muu päättää, eikä haluta ottaa sitä vastuuta. Et miten tässä? Ja kyllä tätä nähdään, että siinä on jotain turvallista siinä kuitenkin, kun noudatat vain käskyjä. Kyllä tämä on vielä nähtävissä, mutta toisaalta sitten nähdään sitäkin, että ollaan epätietoisia, että vaikka niin kun tavallaan esimiehet ei hoida sitä tehtävää, mutta ne tiimilaiset on kuitenkin sille, että saanko me tehdä vai enkö me saa tehdä. Ja että pitäisi ensin antaa se selkeä tila sille omatoimisuudelle kanssa. Ja ei varmaan kaikki noista pakko lähteä heti tälle tielle, mutta se olisi tietenkin hyvä, että se tiimissä kaikki kuitenkin olisi sen henkisiä sitten, että ne. Okei, kiitoksia Sami. Nyt voitaisiin, mikäli on jäänyt sitten muista esityksistä jotakin vielä mieleen tai näiden yhdistelmästä, niin kommentteja, mikäli tämä istuminen ei ole vielä tappanut meitä, niin tuleeko muista tai koko asiasta sinällään kommentteja tai kysymyksiä? Näyttää siltä, että asiat on katettu aika kattavasti. Kiitoksia kaikille. Me pyrimme saattamaan, ihan kaikilta ei nyt ehditty kysyä vielä, että saako me laittaa slideshareen, mutta me lähetämme ilmoittautuneille linkin, että mistä näitä dioja löytyy jatkossa. Ja sitten meidän Hela-sivustolta kannattaa käydä katsomassa, koska meidän raportti on ilmestymässä. Kiitoksia kaikille.